Elkhart Lake, Wisconsin, Amerikan Yhdysvallat. Noin 150 kilometriä Chicagosta pohjoiseen sijaitsee Road American kilparata, joka on 50-luvulta lähtien ollut yksi pohjois-amerikkalaisen rata-autoilun merkittävimmistä näyttämöistä. Tämä 14-mutkainen 6,5-kilometrinen baana on luonteeltaan erittäin nopea, ja vaikka korkeuserot eivät ole niin järkyttäviä, niin kuten tässä näkyy, ne tuovat oman mielenkiintoisen mausteensa kilpailuihin. Rataa voidaankin kuvailla paitsi nopeaksi, myös yllättävän haastavaksi, sillä tämän karusellin ja sitä seuraavan kinkin kaltaiset nopeat mutkat ovat omiaan tuomaan kuljettajille harmaita hiuksia ja myös pieniä happipaikkoja. Rata onkin pidetty kilpa-autoilijoiden keskuudessa aika lailla universaalisti, nimittäin en kovin montaa pahaa sanaa ole tästä baanasta kuullut, ja miksi olisin, sillä onhan täällä ajettu muun muassa Digital Racing ESM-finaalit vuosimallia 2020, ja kansainvälisesti niin IndyCar kuin prototyyppi- ja urheiluautokilpailuitakin. Tästä tulee nautittava näytös. Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to America! Tämä on Porsche Racing Club Finland eSports luvassa talvisarjan 4. osakilpailu. Puitteet ovat mitä parhaimmat, eikä maisemistakaan auta valittaa. Odotukset ovat korkealla myös itse kilpailua kohtaan, vai mitä sanoo Kalle Parviainen? Kyllä näin on, Ossian, ja vaikka kausi onkin tässä kääntymässä hiljalleen jo ehtoo puolelle, niin todennäköisesti pidot sen, kun tässä paranee vaan. Ja edellisestä Suzukan osakilpailusta on vierähtänyt jo lähestulkoon kuukausi, joten kuljettajilla on taas menohaluja jopa tavallistakin enemmän tähän kilpailuun. Kyllä vain, siellä on sekä kuljettajilla että katsojilla, kuten myös meillä täällä selostamossa ja Iko Merikallalla sekä Aleksi Elomaalla tuolla kameroiden takana varsin paljon menohaluja. Siellä ollaan helikopterikin viritetty ja saadaan hienoa kuvaa, kun aurinko nousee Wisconsinin päälle. Tuosta nähtiinkin vähän esittelyä tämän päivän näyttämöstä ja säkin oot täällä aikoinaan pari hassua kierrosta kiertänyt. Millainen mesta tää nyt sitten oikein on? Joo, muutama hassu ja ei niin hassu kierros tullut tätäkin rataa tahkottua. Jotkin tätä kuvailee vähän niin kuin Yhdysvaltain spaaksi, eli todella kovaa vauhtia täällä mennään ja jonkin verran siis korkeuseroja löytyy. Aika lailla tämmöinen old school rata, eli virheistä rankaistaan. Täällä ei ole asfaltoituja ulosajoalueita julmikkoa. Strategiset mitat näkyy tässä, eli 14 mutkaa, jos näihin mutkan numeroihin on luottaminen. Ainakin toi kakkosmutkan numero on aiheuttaa aina sitä hilpeyttä. Ja mittaa tosiaankin se 6,5 kilometriä, eli todella isosta radasta kyse. Kolme pitkää suoraa täältä löytyy, ja toi Porsche 992 moottori kyllä pääsee niillä todellakin oikeuksiinsa. Yllättäen vähän tällä radalla on myös mutkayhdistelmiä, eli varsinkin toi radan alkupuoli, niin siellä on lähinnä yksittäisiä mutkia, eli kontrasti esimerkiksi tuohon Suzukan kilpailuun on todella iso. Ja knoppitietona mainittakoon, että yhden tiedon mukaan tämä on yksi niistä maailman harvoista moottoriradoista, jotka on edelleen konfiguraatioltaan tai layoutiltaan alkuperäisessä asussa, eli ensimmäiset kisat täällä ajettiin syksyllä 1955 ja edelleen mennään samalla radalla. Kyllä vaan, ja tuohon mainitakseni vielä täsmennykseksi nimenomaan näistä vanhan koulukunnan kilparadoista, eipä kovin montaa muuta tuu mieleen kuin Road America ja ehkä Mosport tuossa rajan pohjoispuolella sitten, jotka on yli 50 vuotta pysynyt kohtuullisen samankaltaisina, no Suomessa Ahvenista totta kai, mutta siellä on vähän vähemmän noita kansainvälisiä kilpailuita ajettu. Voitaisiin tässä kohtaa vilkaista sitten pistetilannetta, että miltä se oikein tällä hetkellä sarjassa näyttää, ja kun kauden toiseksi viimeinen kilpailu on kyseessä, niin se on huippumielenkiintoinen. Black Horse Sim Racingin Aatu Hakalehto kahdella osakilpailun voitolla on voittanut sekä Hockenheimin että kuukausi sitten Suzukan päälähdön, johtaa sarjaa 10 pisteen erolla ennen Christer Anderssonia, joka on Inertia Sim Racingin edustaja. Christerillähän on 3 voittoa tältä kaudelta. Jokaisesta aikaisemmasta 3 osakilpailusta voittanut tuon ensimmäisen lähdön. Henri Pihlajikko löytyy pisteestä sitten 3. Matti Nevala 4. ja sitten 5. sieltä vielä viimeinen tämän kauden voittajista, eli Tuomas Pöntinen, joka voitti tuon Red Bull Ringin päälähdön kauden avausviikon loppuna.
Ja tosiaan kuudennelta sieltä löytyy sitten Miika Haapanen, mutta Miikaltahan jäi toi Susukan kilpailu välistä. Eli hän on sitten ton niin sanotun droppiviikkonsa käyttänyt. Sarjassahan lasketaan 8 lähtöä, eli 4 osakilpailun tulokset sitten. Parhaat tulokset nimenomaan loppupisteisiin. Jarmo Leivo 7. Janne Kiiskinen löytyy sieltä 8. Arttu Hankonen sieltä 9. Ja Jukka Oja täydentää sitten pisteessä ton kärkikymmenikön. Ja sieltä 11 löytyy sitten Visu Racing Teamin Peikki Mähtänä, hänellä 79 pistettä, eli ihan mukava pistepotti hänellekin kertynyt tältä kaudelta. Kimi Asumaniemi on siinä Mähtäsen perässä ennen Henri Nakaria ja Samu Palomäkeä. Mika Pihlaikko Pihitus Racingilta on siellä 15, ja seurantasivulta löytyy vielä sitten lisää kuljettajia. Eli siellä 16 Topi Pöyhönen ja Toni Raikas Fresh Racingin kuljettaja on sitten hänen perässään. Kosta Sievanen ja Viktor Van Nuunen sekä Jyrki Aalto täydentävät kärkikymmenikön. Ja Aallollakin vielä 30 pistettä ja tänäänkin taas hyvä mahdollisuus kerryttää tuota omaa pistepottiaan. Kyllä vaan, ja taitaa vielä muutamia nimiä sieltä löytyä. Sieltä listalta löytyy Ryhäsen Jyriä, Mika Juutia, Jarmo Viljakaista, Nikolas Pirttilahtia, Juha Lainetta. Ja näin eteenpäin annetaan rullata siinä. Näette myöskin ruudussa, että ketkä tältä kaudelta on pisteitä oikein kerännyt. Kaikkihan ovat totta kai arvokkaita, kun pisteille pääsee. Se on aina mukava asia. Mutta voitaisiin tässä kohtaa sitten vilkuilla puolestaan tuota kilpailuformaattia. Eli miten tänään ajetaan. Päästään samalla seuraamaan myöskin livekuvia sitten aika-ajoista. Eli 3 kierroksen sooloaikaa jo, joka on nyt käynnissä. Eli kaikki kuljettajat ovat tuolla radalla niin sanotusti yksin. Muut kuljettajat ei siihen vaikuta heidän aikaansa. Sen jälkeen tulee 2 kilpailulähtöä, eli 15 minuutin sprintti ja 25 minuutin päälähtö. Ja tuohon sprinttiin lähdetään sitten aika-ajon tulosjärjestyksessä, ja tuohon päälähtöön käännetään sitten kärkiseitsikko tuosta sprinttilähdöstä. Eli toisin sanoen, jos olet 7. tuossa sprinttilähdössä, niin lähdet paalulta tuohon päälähtöön, ja päälähtö on sitten hieman pidempi, joten siinä nähdään varsinkin mielenkiintoisia tilanteita, kun sieltä noin 6.-7. ottuneet kuljettajat lähtee edestään, sitten kaikkein nopeimmat kuljettajat on siellä hieman taempana ja pääsee ohittelemaan, pääsee tai joutuu ohittelemaan. Tuossa vielä autosta hieman tietoa. Autohan on itse oikeutetusti Porsche, se on uusinta uutta. 911 GT3 kuppi, korimallia 992, eli tämä nykymallin Porsche, 4 litran bokserin moottori sieltä löytyy, ja se ei tarkoita nyrkkeilijää. 510 hevosvoimaa välittyy takarenkaille, ja moottori on myöskin siinä taka-akselin päällä tai taka-akselin takapuolella, kuten Porscheissa vain on tapana. Eli paino on takana ja veto on takana, ja kun sitä tehoa löytyy ton verran ja puhdas kilpa-auto kyseessä, niin Kalle, kyllä siinä saa olla rattimies, mikäli meinaa pitää tätä vehjettä baanalla, mutta rattimiehiä nämä on kaikki. Joo, kyllä autosta löytyy tehoa sen verran, että kyllä sitä niin heikompaa hirvittää, ja tällä radalla varsinkin kyllä noin kaikki tehot tulee käyttöön, että erityisesti tuosta niin viimeistä mutkasta, kun lähdetään pääsuoralle, niin se ylämäki siinä on niin jyrkkä, että siinä jos tämmöisellä normikauppakassilla lähtee vetämään sitä ylös, niin kyllä helposti vauhti siinä hiipuu pahasti. Joo, voin kuvitella, että siinä saattaa vähän hyytyä. Se on monesti se homma sellainen, Kalle, että noista TV-kuvista ei saa oikein kunnollista käsitystä korkeuseroista, mitä radalta löytyy. Pitää sitäkin käydä paikan päällä Wisconsinissa vähän katsomassa, että kuinka jyrkkä se loppunousu oikein on, ja onkohan se semmoinen, mitä kuinka nopeasti veikkaat, että Niskasen Iivo pääsee, tai vaikka Kerttu, kumpi tahansa, niin pääsee sitä viimeistä mutkasta maaliviivalle suksetelassa. No kyllä siinä varmaan semmoinen 30 minuuttia ehkä menee, tai puhutaanko ehkä sekunnista tällä kertaa. Niin. Voi ehkä puhua sekunneista. Joo, harmi, kun tämä ei ihan taida taittua semmoiseksi niin maastohiihtobaanaksi, koska mä haluaisin joskus nähdä, mitä tapahtuu, kun laittaa ladut johonkin kilparadalle. Nämähän toimisi ihan täydellisesti siihen tarkoitukseen, mutta ehkä näille ei ainakaan näillä leveysasteilla. No, Wisconsinissa joo, tulee tarpeeksi lunta, mutta vähän etelämmässä niin ei välttämättä ole tarpeeksi lunta siihen tarkoitukseen. Siinä on kuitenkin Miika Haapanen, joka kovasti keskittyneenä ajelee kohti viimeistä mutkaa, on saamassa kohta aikakierroksen valmiiksi. Ei ole oikein tyytyväinen, näkyy siitäkin, että vähän päätään pyörittää. Komeet on puitteet ajaa, ei siinä mitään. Komeet hanskat on myöskin saatu käteen, ja siinä vähän tarkkaillaan, että mikä on tällä hetkellä tilanne. Ja ehkä tuo päänpyöritys johtuu siitä, että hän menee kuitenkin toiseksi tällä hetkellä. Että on sieltä jonkinnäköinen aika saatu tauluun, mutta selkeästi pitäisi vielä parantaa, nimittäin eroa Krister Anderssoniin on 3,5 sekunnin kymmenystä. Paatu Hakalehto kiilaa tällä hetkellä siihen kolmanneksi. Henri Pihlaikko on nyt siinä sitten neljäntenä.
Ja tässä nähdään nyt ihan kyydistäkin vähän tätä Road America -rataa. Sanoitkin tuossa Kalle aikaisemmin, kun vähän puhuttiin tästä baanasta, että täällä ei hirveästi noita mutkayhdistelmiä ole. Ja niitä ei oikeasti ole. Tässä on pitkä suora, tai se on niinku suora mutka, että tämmönen niinku hyvin amerikkalainen niinku ratasuunnittelu käytössä. Että ei ole semmosia niinku S-mutkia tai tämmösiä, vaikka niitäkin sieltä toki nykyään löytyy, mutta tämmönen perinteinen amerikkalainen ruutukaava malli. Joo, ainoastaan oikeastaan tuolla viimeisellä sektorilla on vähän semmoista, että seuraava mutka johtaa seuraavaan mutkaan, eikä ole tämmöisiä yksittäisiä, mutta kuljettajien suosiossa tämä rata kuitenkin on, että ehkä se on tämä virheestä rankaiseminen, tuolta se, että mennään kovaa, niin se tekee tästä nautittavan ajettavan. Tuotahan pystyykö Haapanen tällä kierroksella parantamaan, ilme on ainakin edelleen hyvinkin keskittynyt. Ja minun tulosmonitorissa ainakin näyttää nyt pikkusen nopeammalta tämä kierros. Ihane on ilme. Ihane on niinku toi katse ja tuima sinne Apexin suuntaan. Tuossa on itse asiassa mielenkiintoinen seuraa just niitä kuljettajan silmiä, mihin katsoo aina siinä kohtaa, kun ajaa. Että sehän ei ole kohti suoraan eteenpäin, mihin kuski katsoo, vaan se on just sinne seuraavan mutkan lakipisteeseen 100-200 metriä niinku eteenpäin sitä rataa. Et silmät yleensä, tai kroppa yleensä seuraa sitä, minne silmät katsoo. Sen takia, jos sä näet sen yhden puun keskellä autionmaata, niin on hyvin todennäköistä, että sä myöskin siihen ajat. Siinä niin taittaa vasemmalle ja sen jälkeen tullaan pienen mäen nyppylä yli ja siitä niin ruvetaan katsoa jarropaikkaa. Vähän lipsahti Haapasella siinä leveäksi. Tullaan viimeiseen mutkaan ja nyt urku auki sitten jo Apexin kohdalta. Tämä on yksi tärkeimmistä ulostuloista koko radalla. Kaasu aikaisin pohjaan, pääsee hyvin ylämäkeen kiihdyttää ja sen jälkeen siinä tullaankin jo kohti maaliviivaa. Ruvetaan katsoa kelloa, miltä se näyttää, mihin se riittää. Sieltä niin saadaan Haapasen noteeraus ja se on parempi, mutta se ei ole paljon parempi. Kyllä Andersson edelleen pitää ton kärkipaikkansa, ainakin tällä hetkellä, mutta kuljettajilla on vielä yksi kierros siellä takataskussa, yksi kierros aikaa saada sitten se paras mahdollinen noteeraus, samalla kun lähdetään seuraamaan Jarmo Viljakaisen edesottamuksia. Jarmo Viljakainen numerolla 14, aikaa jossa tällä hetkellä siellä 17, on tällä hetkellä nyt sitten saapumassa oikeaan taitokseen ja näyttäisi mun silmi. Aha, ja pieni spinni siitä, niin, eli siinä oli Viljakaisen kutosmutka ei sitten mennyt, tai seiskamutka ei mennyt ihan niin kuin odottaa saattaa. Mehtäsellä voisi mennä paremmin. Joo, se oikealle kääntyvä mutka jatkuu siinä Viljakaisella vähän turhan pitkään, mutta katsotaan sitä sitten, mitä Visun Heikki Mehtänen pystyy puolestaan tekemään. Heikki tällä hetkellä tulosliuskolla 16, mutta vielä on tämä kierros siis aikaa parantaa. Anderssonilta täytyy todeta, että hän käytännössä käytti vain yhden kierroksen. Toinen kierros meni aivan plörinäksi, siellä tuli 2:10 kierrosajaksi. Eli ensimmäisellä kierroksella Andersson onnistui tuon tämän hetken paalukiinnityksen nappaamaan. Katoitko yhtään, että tuliko kuitenkin maaliviivalle niin kuin kaasupohjassa sillä toisella kierroksella? Että olisiko ollut niin, että vähän säästöi renkaita siinä tokalla ja vikalle taas etäkki päälle? Ei, kyllä se taisi olla, että siellä jonkinlainen virhe tuli. Okei, joo. Mä nyt koitan tässä näin, niin kuin tiedätkö, antaa semmoisen niin kuin benefit of the doubtin, ettei ikinä se suomeksi käännetäänkään, niin sinne Anderssonille, mutta ihan selkeästi ilmeisesti virhe siellä on ollut, uskotaan sanaan, ja näin sitten toi 206-265 on tällä hetkellä voimassa, mutta ei siinä mitään, jos se paaluu riittää, niin hyvä näin. Mehtänen sieltä ampuu karuselliin pitkin, ja tuossa karusellissa, kuten tuosta äsken hyvin nähtiin, moni mieltää sen niin kuin tommoseksi puolipallon muotoiseksi tasaiseksi mutkaksi, mutta se mutka on kaikkein muuta kuin tasainen siinä kohtaa, kun sinne oikeasti pitäisi niin kuin täysin päästellä. Joo, se sekä laskeutuu alaspäin, että sitten siinä oikeastaan on, ei se nyt täysin symmetrinenkään ole, että siinä haetaan yleensä kahta apeksia, eli kaksi kertaa ollaan siellä mutkan niin kuin sisäpuolella ja sitten siinä keskellä mutkaa levitetään vähän leveämmäksi, niin se on varsinkin kilpailutilanteessa semmoinen, että sinne sitten helposti haluaa siinä keskellä mutkaa ehkä perässä oleva auto vähän tunkea keulaa ja se yleensä päättyy sitten huonosti. Mehtänen kuitenkin tulee tästä kierroksen loppuun ja ai viimeinen mutka menee pahasti pieleen, vetää leveäksi tämä ja se pilaa sitten samalla kaksi kierrosta ja Mehtänen päättääkin sitten jättää homman kesken ja kurvaa varikolle. Joo, siinä jäi semmoinen niin kuin täyspitkän mittainen lako Mehtäsen ja Apexin väliin siinä viimeisessä mutkassa mutkan lakipisteeseen ja näin sitten. Näin sitten päätti jättää tosiaan tuon viimeisen välistä, kun tietää, että sieltä parannusta ei ollut tulossa. Kuljettajillahan tuo ratissa esimerkiksi näkyy tiedot, että miltä nuo väliajat näyttää, miltä sektoriajat näyttää, että onko sieltä parannusta tulossa, että kannattaako kierrosta edes loppuun asti jatkaa, vaanko sitten niin, että parempi säästää paukkuja sitten itse kilpailuun käydä hakemassa virkistävä vesi lasillinen ja sen jälkeen sitten vähän psyykkaa itseään ohitusfestareihin, mitä Mehtäsellä varmasti on edessä, nimittäin hänen lähtöpaikkansa ei ole se korkein mahdollinen, eikä myöskään Mika Juutin, joka tuossa kuvissa on siellä 20 juurikin nyt.
Katsotaan sitten, mihin Mikan viimeinen kierros riittää. Tuleeko sieltä parannusta kenties? Juuti sieltä viivan yli 2,6 kärkeä perässä ja ei taida viimeiselläkään parantaa. Jyri Ryhänen on sitten yksi kuljettaja, jolla myöskin on mahdollisuuksia vielä tässä. Ja Jyrin autosta pakko sanoa, että toi on toi klassinen Porschen maalaus, toi lihaleikkaus, niin sanotusti siinä näkyy possun eri file-osia. Se on 70-luvun kilpa-autoistakin tuttu ja Jyri on sen myöskin tähän nyky-Porscheen hienosti mallentanut. Mutta tästä saadaankin sitten lähtöruudukkaa pikkuhiljaa teille esiin ja päästään kertomaan, että missä järjestyksessä lähdetään PRCF eSportsin kauden neljänteen ja samalla toiseksi viimeiseen kilpailutapahtumaan. Krister Andersson, Paul paikalla, Inertia Sim Racingin kuljettaja, hänen vierellään eturivissä Miika Haapanen. Aatu Hakalehto puolestaan ruudussa 3, Tuomas Pönttinen 4. ja Henri Pihlajikko sitten 5. Ei mitään suuria yllätyksiä kärki viisikon osalta. Matti Nevala lähtee matkaan sieltä 6, Arttu Hankonen puolestaan 7. Hyvä aikaa jo Artulle ja Jarmo Leivo sitten tästä etusivun viimeisenä kuljettajana. Ja voisiko sanoa, että keskisivun sitten ensimmäisenä kuljettajana lähtee matkaan Janne Kiskinen, hänen rinnaltaan sitten Nikolas Pirttilahti. Seuraavasta rivistä sitten Henri Nakari ja Samu Palomäki ennen Jukka Ojaa sekä Toni Raikasta. Topi Päyhönen ruudussa 15 ja kuten tuosta kuvista äsken näkyy, niin Heikki Mehtänen siis lähtee matkaan paikalta 16. Juha Laine puolestaan 17, Konsta Sievänen siellä 18, Jarmo Viljakainen 19, Mika Juuti 20, Jyrki Aalto 21 ja Jyri Ryhänen täydentää 22 kuljettajan kokoisen lähtöruudukon, eli tuommoinen perinteisen kokoinen Formula 1 lähtöruudukko takavuosilta, hyvinkin tuttu kuljettajamäärä. 22 kuskia lähtee matkaan, lentävä lähtö tosiaan kyseessä, ensimmäinen kilpailu 7 kierroksen mittainen, joka täällä kuitenkin tarkoittaa semmoista noin vartin mittaista pyrähdystä. Ja saatiin Kalle myöskin mielenkiintoinen tieto tuolta varikkopilttuusta, nimittäin kuljettajat on vähän huolissaan siitä, että autoista saattaa ainakin tuossa pidemmässä lähdössä loppuun jäähdyttelykierroksella polttoaine, eli senkin osalta kannattaa sitten kilpailussakin olla tarkkana, että joutuu vähän säästelemään ehkä. Joo, voi olla, että niin perässä tulemalla saattaa sitten säästää noissa imussa sen verran bensaa, että on loppuun sitten. Riittää bensa varmasti tuonne ruutulipulle ja sen ylikin, mutta katsotaan, eiköhän jokainen kuljettaja kuitenkin mielellään tuolla kärjessä ole, eikä sitten takaa-ajavassa osiossa. Jännittävää nähdä tässä startissa, että mitä Andersson pystyy tekemään. Siinä kuitenkin aika tutut kilpakumppanit, Haapanen, Hakalehto ja Pöntinen esimerkiksi ahdistamassa häntä, niin varmaan kaikilla on se fiilis, että Anderssonia ei näissä sprinteissä kannata päästä karkuun. Ei todellakaan kannata. Hän on voittanut 2 tämän kauden kaikki 3 anteeksi tämän kauden sprinteistä, joten nyt olisi niin kuin hyvät asetelmat hänellä sitten ottaa kauden 4 siihen niin perään ja kruunata itsensä ainakin sprinttikuninkaaksi, jos ei muuta tässä sarjassa. Tosiaan toi pisteero 10 pistettä Anderssonin ja Hakalehdon välillä, eli Andersson nimenomaan 10 Hakalehtoa perässä ja Miika Haapanen on siinä aivan näillä näppäimillä myöskin siinä kohtaa, kun saa tämän kilpailun pisteet vaan tauluun. Mutta Haapanen tarvii nyt niitä onnistumisia. Kun ottaa huomioon, että hänellä on 75 on maksimipisteet, mitä yhdestä kilpailusta voi saada. Hänellä on kasassa 140, joten täydellisellä kilpailulla, 2 voitolla, hän olisi nyt 215 pisteessä niin kuin virtuaalilaskelmissa. Et hän on aivan siinä mestaruuden kynnyksellä, mutta yhtään ei saa niin kuin epäonnistua tästä näin. Et kyllä viimeiseen kilpailuun tarvii täältä se onnistumisen, ja ennen kaikkea se, että epäonnistumisiin ei ole enää varaa, kun ei päässyt viime kilpailun paikalle. Et siellä ei ole sitä turvaverkkoa taustalla, kun muilta lähdetään laskemaan niitä huonoimpia suorituksia pois, ja noin pistemäärät vielä muuttuu viimeisessä, niin Haapasella ei ole sitä turvaverkkoa, joten Haapanen joutuu tässä ihan oikeasti sitten painamaan täysillä. Aatu Hakalehto siinä 3. paikalla, hän varmasti haluaa päästä haastamaan Anderssonia, myöskin puhtaassa nopeudessa, eikä pelkästään pistelaskuissa. Sieltä kuitenkin saavutaan ylämäkeä pitkin. Aika jyrkkä toi parjono on siitä, kun tullaan viivaa kohti. Ja sieltä kiihdyttää myöskin Krister Andersson matkaan. Ja näin kauden 4. osa kilpailu ja sen sprinttilähtö on käynnissä. Anderssonilta hyvä startti, mutta Haapanen on siinä vähän pulassa. Siellä sekä Hakalehto että Pönttinen koittaa häntä haastaa tuohon ensimmäiseen mutkaan tullessa. Pääseekö Hakalehto sieltä sitten rinnalle? Kyllä pääsee. Sieltä lähtee joku sitten tangentisuuntaan hirvittävää vauhtia. Tosta varmasti saadaan uusintaa myöhemmin, mutta palataan takaisin tähän kärkitaisteluun. Nimittäin edelleen 3. mutkaan sieltä tullaan. Ja kyllä se on ihan oikeasti tällainen 3. mutka.
kuussa. Siinä on Haapanen ulkopuolella ja edelleen joutuu taistelemaan siinä Hakalehdon kanssa. Ja kun Pönttinen siinä kyttäilee, samalla taustalla on lisää draamaa. Pönttinen siinä kyttäilee myöskin, niin ei ole yhtään helppo tilanne tällä hetkellä Miika Haapaselle. Ja samaan aikaan siellä kärjessä painaa vaan Krister Andersson karkuun. Pystyy valitsemaan linjansa mutkin toisin kuin siinä muut kuljettaa. Nyt Hakalehto koittaa ulkopuolelta jarruttaa myöhemmin vilosmutkaan. Tuleeko siinä vähän kontaktia? Kyllä siinä pikkasen valuu Hakalehto leveäksi. Näin sitten pystyy tuosta tilanteesta hyötymään Miika Haapanen. Ja sieltä tulee perästä myöskin Tuomas Pönttinen. Mutta Pönttinen lähtee sitten vähän luistelemaan. Ja siitä puolestaan häntä pääsee haastamaan sitten Henri Pihlajikko. Ja näin Pihlajikko painaa, kun sieltä ohitteko seiska mutkaan mennään rinnakkain. Sieltä tullaan. Kyllä Pihlajikolla on nyt parempi linja tuohon seuraavaan vasuriin. Ja näin sitten pääsee sieltä edellä taittamaan. Ja kyllä se niin on, että Pihlajikko ottaa nelosien haltuunsa. Pönttinen on viides, Nevala kuudes, Hankonen seitsemäs. Andersson pääsee sekunnin verran karkuun Miika Haapaselta. Samaan aikaan siinä on tiukka taistelu nyt siinä ruuduissa. Nimittäin Kiiskinen ja Pirtti Lahti vääntää siinä keskenään sijasta 8. Mutta olipahan ensimmäinen kierros. Ei siinä kyllä yhtään kyttäyty. Ja nyt lähtee Pönttinen hakemaan kinkkiä sisäpuolelta. Ja näin sitten ajautuu leveäksi Henri Pihlajikko. Osuuko siinä vähän seinään? Menettää joka tapauksessa aikaa. Nevala koittaa tästä hyötyä. Koittaa nostaa itseään neljänneksi. Nyt sitten Matti Nevala. Tuosta noin Tuomas Pönttinen on siinä sisällä. Koittaa sijoituksensa vaan pitää parhaansa mukaan. Ja sieltä Nevala ulkopuolelta ei onnistu samaan aikaan. Oliko Hakalehto? Joka on aina ulos siinä, Kalle? Kyllä, Aatu Hakalehto ajautui tuossa Kanadakornissa leveäksi ja tippuu monta sijaa, mutta ja ilmeisesti autokin vaurioituu, nimittäin taisi mennä tuonne seinään asti. Ai ai, Hakalehdon kilpailu alkaa kyllä todella huonolla tavalla. Ja tämä on kyllä mestaruustaistonkin kannalta sitten Aatu Hakalehdolle todella, todella dramaattinen tilanne. Tiedetään, että nuori kuljettaja lähti kovien paineiden alla, mutta en lähdetä tekemään mitään johtopäätöksiä, ennen kuin toi tilanne nähdään sitten myöhemmin uudestaan. Matti Nevala, joka tapauksessa noussut neljänneksi, on takana sitten Henri Pihlajikko, joka on Arttu Hankosen kanssa tiukassa väännössä. Arttu Hankonen siellä numerolla 21 painaa Henri Pihlajikosta ohitte. Pihlajikko siis viime kauden kolmas, siitä tuo numero 3 hänen autoonsa tulee. Ja nyt siinä sitten alamäkeen painetaan. Siinä koittaa Pihlajikko edelleen haastaa Hankosta, mutta ei kuitenkaan tuossa tuohon kolmosmutkaan pääse tarpeeksi lähelle. Ja näin sitten tilanne alkaa vakiintua. Kaksi on muilta karussa. Nevala Pönttinen tiukassa taistelussa. Matti Nevalahan tässä on järjestämässä aikamoista yllätystä. Mies lähti nimittäin tuolta kärkiviisikon ulkopuolelta. On nyt ajamassa yhtä kauden parhaista kilpailuistaan, mutta ei ole Pönttinenkään vielä luovuttanut tuon kolmossian suhteen. Painaa röyhkeästi sieltä sisältä ja Nevalalla ei muuta vaihtoehtoa kuin nostaa tai jäädä alle tässä kohtaa. Joten Tuomas Pönttinen ottaa tuon kolmossian takaisin. Taustalla sillä välin väännetään. Siellä on Pirtti Lahti nyt noussut sitten viidenneksi. Pihlajikko kuudentena, Hankonen seitsemäntenä. Ja samaan aikaan sitten, Kalle, saadaan myöskin uusintaa Hakalehdon tilanteesta. Joo, en tiedä, menikö siinä takajarrut lukkoon vai osuiko Hakalehto ihan pikkusen tuonne nurmikon puolelle, mutta siitä lähti auto sitten käsistä ja seinään asti. Ja kuten näkyy, niin ei tällä nuo ulosajaulet niin isoja ole, että tuon tilanteen voisi pelastaa. Samaan tien ollaan takaisin kärkitaistelussa ja Andersson, vaikka ekalla kerroksella pääsikin jo lähes sekunnin karkumatkalle, niin ei missään nimessä ole ajanut Haapaselta karkuun, että nyt ero on 80 enää. Eli Haapanen on todennut, että tänään taistellaan tästä sprinttikilpailun voitosta ihan tosissaan ja muut on jäänyt kyllä jo 5 sekunnin päähän. Joo, kyllä se on kahden kauppa tämän kilpailun voitosta, se on ihan selvä. Ja tuossa nähtiin kinkissä, siinä Andersson ajautui hieman leveäksi. Pölläytti vähän nurmikkoa, näkee, että Anderssonilla on kaikki ätäkki päällä. Ja aina kun sä näet, että edellä joku kaveri vetää jo aivan limitillä, ja jos sulla on prosenttikin siinä varaa, niin se on, Kalle, aina hyvä asia. Se on aina hyvä asia, ja sitten tuolta pystyy sitä omaa tekemistä vähän miettimään, että jos edellä ajetaan noin kovaa, niin pystyykö sitten itse pikkasen himmaamaan joissain kohdissa ja toteamaan, että hyödyntämään sitä mahdollisesti virheet. Ja nyt näkyy aika hyvin, Andersson vaihtaa suorilla pikkusen tuota linjaa, pystyy tai pyrkii rikkomaan tuota imuefektiä, mutta ei siinä kuitenkaan onnistu, koska tuota peippailua ei kuitenkaan hirvittävästi kannata harrastaa, koska puolestaan sitten oma suoravauhti kärsii siinä, kun ei ajattele täysin luotisuoraa linjaa eteenpäin. Joo, Pihlajikko. Pihlajikko Pirttilahti siinä omassa väännössä ja Nikolas Pirttilahti. Relaa Racingin kuski pitää hyvin tota vitossijaa hallussaan tällä hetkellä. On tehnyt hyvää kilpailua, hyvää nousua tähän mennessä. Ja jatkaa, sitä ei ole nimittäin mikään helppo kaveri siinä vastassa, kun Henri Pihlajikko siinä perään hengittää. Pihlajikko tosiaan kolmas viime kaudella. Tunnettu kovapintaisena kuljettajana ja tunnettu myöskin rehtinä kuljettajana, niin siinä on Nikolaksella melkoinen päivätyö tänään. Ei ole mikään helppo duuni, mikäli ton vitossijan mieli pitää siitä niin. Tullaan samaan aikaan Nevala kattoo vähän siinä Pönttiseen, mutta ei ole tarpeeksi lähellä. Ei myöskään taustalla mitään merkittäviä muutoksia. Kyllä Pirttilahti tuon sijansa pitää ja Pihlajikko taitaa päästä siitä Hankosen eteen kuitenkin, vaikka Hankonen tuossa sillan alla vähän katteleekin. Samaan aikaan tässä nähdään sitten, että mitä Jarmo Leivolle tapahtui ykkösmutkassa. Ja kyllä se, Kalle, vähän näytti siltä, että ei ihan yksin sinne tangentisuuntaan menty, vaan kyllä siinä sai sitten vähän apua.
Joo, ilmeisesti ihan pieni osuma perään, ja siinä vaiheessa, kun pidon äärirajoilla mennään, niin tulos on tämä samalla, kun Samu Palomäki sitten on pyörähtänyt niin ikään. Mutta pääsee jatkamaan, niin autokin näyttää suhteellisen ehjältä. Joo, ei tossa mitään dramaattista ole tapahtunut. Täällä sen sijaan vedetään karuselliin rinnakkain. Siellä on Pihlaikko nyt päättänyt, että hän nousee sinne vitossialle, ja sen myöskin ottaa Pirttilahelta pois. Siinä on Hankosella loistava paikka nyt tarkkailla. Täytyy muistaa, että toi seiskasija on se, mistä lähdetään sitten paalulta. Se on paalun arvoinen tuohon päälähtöön, ja kyllä sekin on tärkeä paikka sitten, joten sieltä takaa ehkä Kiiskinen pääsee vielä tähän mukaan. Hankonen koittaa sieltä ulkopuolelta haastaa Nikolas Pirttilahteen nuorten hurjaa. Katsotaan sitten, miten kartinkuski tuohon vastaan vetää Kanada Cornerin todella leveäksi, ja sieltä pääsee nätillä crossoverilla Arttu Hankonen ottaa tuon tilanteen haltuun. Siinä näytti vähän siltä kalle, että ja äänestäkin voi päätellä, että siinä vähän veti Pirttilahti itsensä hieman turhan leveäksi sinne mutkaan. Koitti sisälinjalla ehkä tulla vähän liian kovaa sinne sisään, ja se sitten kostautuu, ja linjat on taas leveen mukat. Linjat on oikeastaan kaikilla kuljettajilla hyvinkin levät, että tuntuu, että kaikilla tulee kierroksella yksi tai kaksi pientä virettä, ja se taas sitten sotkee tätä pakkaa entisestään samalla, kun Nakari siinä näkyy tuo tilanne uusintana, niin tässä kyllä on todella hyvä taistelupakka, ja sijoitukset vaihtuu käytännössä näillä pitkillä suorilla aina parikin kertaa. Joo, Samu Palomäen kanssa oli siinä Nakarilla pientä osumaa, siitä nähtiin uusintaa aikaisemmin, Kinkissä mentiin sinne leviäksi. Toni Raikas siinä puolestaan. Raikas on tällä hetkellä muuten yhdeksäntenä siinä. No nyt tippuu kymmeneneksi, kun Jukka Oja painaa hänestä siinä ohi, mutta Tonihan vetää varsin freesiä kisaa itselleen. Tuossa on Freesion auton maalaus, Freesion miehen nimi, Freesion talli ja Freesion myöskin suoritustaso. Kymmenentenä tosiaan, ja samaan aikaan siihen edempänä muuten nähtiin, että siinä on taas Nevala ja Pöntinen kaksikko, niin löytänyt toisat tosin ei mitenkään katselun arvoiseksi, nimittäin edelleen siellä on Pöntinen edellä. Kärjessä kuitenkin on tapahtunut niin, että Miika Haapanen johtaa kilpailua. Miika Haapanen on siirtynyt kilpailun johtoon tämän kierroksen aikana, siitä tullaan seiskamutkan läpi, eli se on varmaan tuohon vitosmutkaan sitten tapahtunut, jos tässä pitää veikkailla, ja mikäli tätä Road America -rataa yhtään tunnen. Ja nyt sitten Andersson puolestaan asettautuu siihen perään, ja Kalle, saatiin kuulla sieltä myöskin, että olisi mahdollinen hidastusrangaistus ollut sitten Anderssonille, mikä tuonne olisi aiheuttanut. Kyllä, Andersson ajoi siellä ykkös-, kakkos- tai kolmosutkan vähän leveäksi ja sai sitten niin sanotun slowdown-rangaistukselle, joutuu hieman hidastamaan vauhtia normaaliin verrattuna, ja sitten sen myötä Haapanen pääsi tuolla pitkällä, onko tuo nyt sitten takasuora vai kakkossuora ohitse, mutta Andersson ei missään nimessä tätä taistelua luovuta, niin kuin näkyy aivan perässä tullaan tänne Kanada Corneriin, mutta ei kuitenkaan tällä kertaa lähde vielä yrittämään ohitusta. Ja neljä kierrosta tässä voisi sanoa, että enää matkaa maaliin, joten mielenkiintoista loppumähin, että tähän saadaan kärki kaksionkin osalta. Joo, yleisökin villiintyy. Meidän Haapanen meiniäksi chatissa on täydessä vauhdissa. Siellä on koko tiimi kannustamassa Miika Haapasta tällä hetkellä. Toivoo sitten, että hän pääsee tämän kilpailun voittoon asti. Miika oli pari vuotta, eli vähän hiljaiseloa näissä simracing-sarjoissa, mutta nyt on palannut sitten ja on palannut rytinällä. Mutta ei Anderssonikaan tätä luovuta. Tietää, että se oli oma virhe, minkä hän aikaisemmin teki. Nyt hän haluaa kuittaa sen takas. Haluaa jatkaa tässä sprinttikilpailujen voittoputkaan, mutta ei vielä tuohon ekaan mutkaan lähde. Ei lähde vielä ekaan mutkaan katsomaan, vaan ottaa tässä kohtaa ja tekee ehkä fiksusti, koska mä veikkaan Kalle, että vitosmutka on se, mihin Glister Andersson haluaa lähteä hyökkää. Kyllä Miika Haapanen tietää sen. Joo, kyllä näyttää siltä, että täällä se imuefekti on niin iso, että jos ensimmäisen mutkaan tekee ohituksen, niin kaveri tulee sitten tällä seuraavalla suoralla ohitse. Ja nyt Andersson on kyllä niin lähellä, että varmaan lähtee tuonne vasemmalle puolelle siirtymään ja niin tekee. Haapanen siinä vähän peittää ja oho, Andersson päättää todeta, että eipäs vielä mennäkään ohi. Eli ehkä hän on sitten sen verran pelimies, että odottaa vaikka viimeiselle kierrokselle asti ja sitten vasta tekee tämän ohituksen. Niin, se voi olla. Hänellähän on hyvä paikka. Heillä on 5 sekuntia eroa tuonne taakse. Kyllä tässä aika on niin kuin kikkailla. Tässä on tämä kolmossian taistelu myöskin. Pöntinen, Nevala. Siinä on Pihlaikko ja no Hankonen ei ole enää oikein tässä mukana. Pihlaikko on vähän siinä No Man's Landillä. Hieman oli 0,5 sekuntia tätä kaksikkoa perässä. Siinähän Nevala ilmettää. Katsoppa muuten, on vähän tommonen Riku Alatalomainen habitus, että siinä selkeästi ei nyt ole Motionikin näköinen toi, mutta vähän Motionikin mukaisesti mennään mutkissa. Joo, kyllä siinä kovasti kallistellaan tuota ylävartaloa ja katson myös tuota sormien asentoa, että siellä on heti sormet valmiina vaihtamaan vaihetta, jos tarve tulee. Aika moni kuljettajahan kuitenkin varmaan niin kuin tykkää siitä, että sormet lepäilee tuossa ratin takana suoraan. Joo, en mä ainakaan niin kuin tykkää siitä, että mulla olisi tommonen etusormi peukalo otettu tuosta ratista, mutta
toi on mielenkiintoinen ja jokaisella kuljettajalla on noita omia mieltymyksiään. Samaan aikaan siellä Andersson on nyt painunut sitten Haapasen edelle. Andersson tekee ton liikkeen ja teki sen Kanada-cornerin. Tästä käännetään sitten vasemmalle ja sen jälkeen oikealle. Ja nyt koittaa sitten Andersson tehdä vimmatusti vaan ero näissä viimeisissä mutkissa. Koittaa jättää Haapasen pois noista imuista. Nimittäin tästä kun ladataan ylämäkeen, niin siellä halkoo ilmaa Christer Andersson. Miika Haapanen koittaa roikkuu perässä ja katoppa, siinä mutkitellaan vasen oikee. Lähteekö vielä uudestaan vähän oikee vasen katsomaan, että saisiko sitä imuapua purettua, mutta kyllä Haapanen koko ajan hivuttautuu lähemmäs. Se on kuin koulun tanssiaisissa. Saako ottaa kiinni siitä selän takaa ote. Ehkä vähän hivuttaa käsi alemmas, ei mennä sinne. Mennään kilpailuselostukseen, nimittäin Christer Andersson on nyt tässä johtopaikalla. Puoli sekuntia eroa Miika Haapasen. Tässä saadaan uusintaa tilanteesta. Kanada Cornerin tullaan eli tätä takaa suoraan tai mutkaa sinne sisäpuolelle vaan ja nätti ohitus ja ennen kaikkea yllätti oikeastaan minut se, että Andersson pystyy tuossa viimeisessä muutamassa mutkassa vetämään tuon noin 60 eron Haapaseen, mutta kuten näkyy suorilla pitää edelleen mutkitella ja toi Blackstarin auto siinä edelleen perässä roikkuu, mutta ei kuitenkaan päässyt Haapanen sitten tänne vitosen mukaan tekemään nyt ohitusyritystä. Nouseeko tänään Christer Andersson voittaa korokkeelle taas kerran sprinttilähdössä, vai onko se musta tähti, ei musta aurinko, vaan musta tähti, joka tänään pimentää Road American taivaan, Elkhart Lakein taivaan täällä Wisconsinissa, nimittäin siinä on Miika Haapanen hyvin lähellä ja roikkuu tuossa puolen sekunnin päässä. Ei ole käytännössä mitään tuolle erolle tässä kierroksen alkuosan aikana tapahtunut, mutta nyt kun karusellista tullaan ja siitä päästään tuolle pitkälle takasuoralle, niin siinä on Haapasen paikka sitten iskeä aivan imuihin kiinni ja viimeiseen mutkaan voi sitten yrittää harhauttaa Anderssonia tai sitten iskeä siihen perään kiinni ja ehkä pääsuoralla olisi sitten paikka, joka aukeaa. 60 on nyt eroa. Katsotaan, mikä se on siinä kohtaa, kun Kanada Cornerin tullaan. Toki tuo kinkki tuossa pikkasen hajottaa tuota imua, eli siinä ei pääse Haapanen ihan niin paljon tässä hyötymään siitä kuin mitä radan muilla pitkillä paikoilla. On silti alle puolen sekunnin päässä. Sillä välin Jyrki Aalto on siellä 14, tehnyt myöskin hyvää nousua tässä kilpailussa. Nimittäin siinä näkyy pakka, jossa on kaikki ne kuljettajat, jotka Jyrki Aalto on tässä kilpailussa ohittanut. 7 paikkaa hyvää. Se on hieno suoritus Jyrkiltä, joka kyllä tuntuu aina lämpenemään sitä. Mitä pidemmällä kilpailu etenee, sitä enemmän Jyrki Aalto lämpenee. Ei ole aikaa, jos se nopein kaveri, mutta kilpailussa lautasen varma. Ehdottomasti näin, ja kuten näkyy, niin siinäkin hänen perässä on se melkoinen pakka luvassa, jos samalla kun Jyri Ryhäniseltä lähtee, anteeksi, Mika Juuti ohittamaan tuolla vihreällä autolla Kanada Cornerin, ja hyvin näyttää toimivan toi radan 12 mutka ohituspaikkana näilläkin autoilla. Kyllä vaan, Juuti siitä nappaa itselleen sijoituksen Ryhäseltä, ja Ryhänen siinä koittaa vielä vähän haastaa. Siinä on myös Samu Palomäki mukana tässä pakassa. Palomäkihän on siis ollut ympäri jo kertaalleen tässä kilpailussa. Palomäki ottaa sijoituksen. Ottaako sitä toisen, kun sieltä vielä pieni virhe tulee? Ja kyllä vaan Samu Palomäki nappaa 2 ja 1 mutkaa aikana. Siinä oli hieno sarja. Todella hyvä. Ja seuraavan kilpailun varsinkin tärkeitä lähtöpaikkoja. Että mitä ylempänä kärkeä pääsee lähtemään tuohon. Voisiko sanoa, että päälähtöön, niin sitä helpommaksi se kilpailu tulee samalla, kun täällä kamppailu näistä asioista 3, 4 ja 5 raivoa pihlajikko on nyt ottanut Nevalan kiinni ja hyvin lähelle pääsee. Ja kuten näkyy, kärjessäkin ero vaan 30, eli viimeisen mutkaan asti kyllä taistellaan. Kyllä, tässä mennään ihan tosissaan. Siinä saadaankin kärkitaistelukuviin. Christer Andersson johtaa, kun saavutaan tästä kohti sitten alamäki taitosta, taitetaan siitä vasemmalle ja sen jälkeen mennään kohtapuoliin oikealle karuselliin sillan alta, kas näin, ja sieltä kun karusellista tullaan ulos, niin aukeaa toi takasuora. Siinä on toi kinkki välissä, mutta toi kinkki on semmoinen paikkakalle, että näillä autoilla, kun siihen joutuu normaalisti pikkasen nostaa, siinä jos Haapasen löytyy nyt maksimumätäk, löytyykö nyt pikkasen nostaa nyt kaasupohjaan vaan, ja käyttää kaiken radan hyväkseen, niin käyttää kyllä Anderssonkin, mutta nyt pysyy Haapanen loistavasti siinä peesissä kiinni. Katsotaan sitten, mitä Andersson tästä puolustautuu. Onko Haapasen plääni jopa se, että hän viimeisestä mutkasta koittaa ampua kuin raketti sieltä ulos, ja lähtee kuin Saturn kohti kuuta sinne ylämäkeen, ja ohittaa sitten Anderssonin ennen viivaa. Ero taitaa kuitenkin olla hieman liian iso siihen, nimittäin se on nyt kasvanut 60. Nyt pitää Kristelinen enää selvittää tämä viimeinen mutka kunnialla, ja näin sitten hän on maalissa ja ottaa kauden 4. sprinttikilpailun voiton. Andersson vastaan Haapanen nähtiin. Hieno taistelu. Samaan aikaan Nevala työntää pihlajikon pois siitä edestään ja ottaa nelossian, kun Andersson voittaa. Haapanen toinen, Pönttinen kolmas. Nevala vie ton nelossian viimeisessä mutkassa Henri Pihlajikolta pois. Siltä se mun silmään näytti, että Pihlajikolle annettiin siinä vähän
vähän vauhtia amerikkalaiseen tyyliin. Täällä on vielä kova taistelu. Samu Palomäki, Juha Laine taistelee siellä 15 kohtalosta. Ja Palomäki siitä otti sen sijoituksen kyllä haltuunsa, eikä Laine taida pystyä mitään tekemään tähän viimeiseen mutkaan, ei pysty. Joten Samu Palomäki on hyvän nousun jälkeen kuitenkin 15 tänään. Se ei ole sitä, mitä Samu Palomäeltä ollaan parhaimmillaan nähty, mutta se antaa hänelle kuitenkin vielä taisteluasetelmat tähän päivän päälähtöön. Mutta olipahan herkullinen Andersson vastaan Haapanen. Tässä saadaan vielä uusintaa sitten tuosta Nevalan tilanteesta, Kalle. Kyllä, Nevala ja Pihlaikko, ja Pihlaikko sitä lähtee itse asiassa ohitusta yritystä tekemään, ja vanha kunnon slide jopi näköjään, eli tunketaan sisälle ja vedetään hirveällä slidella, ja Nevala saa, no pieni osuma siinä tulee, mutta eihän tuossa Pihlaikoilla ollut mitään mahdollisuutta ohitusta viedä läpi, että Nevala sitä sitten pienen osuman myötä sitten pääsi kuitenkin puolustamaan tuota sijoitusta. Mutta hyvä kyllä. Yritys ehdottomasti. Kyllä, yrityksen arvoinen viimeiseen mutkaan, mutta ei siinä Nevala mitään väärää tehnyt, otetaan se takaisin ihan. Sijoituksensa vaan nappasi siitä, näytti livekuvista vähän erilaiselta. Christian Andersson joka tapauksessa kauden neljänteen sprinttikilpailun voittoon. Miika Haapanen maalissa toinen ja Tuomas Pöntinen puolestaan sitten kolmas. Matti Nevala tänään siis neljästä viimeisen mutkan jälkeen. Henri Pihlaikka jättään siinä viidenneksi ja Arttu Hankonen on sitten kuudes. Nikolas Pirttilahti lähtee paalulta päälähtöön, on sprintin seitsemäs ja Janne Kiiskinen sitten nostaa itseänsä kahdeksanneksi. Sieltä 9 Jukka Oja ja Toni Raikas oli sitten 10. Heikki Mehtänen 11, ihan varma suoritus häneltä, ja Topi Pöyhönen 12. Jarmo Viljakainen löytyy sieltä 13 ja Jyrki Aalto 14. Perästä sitten Samu Palomäki sekä Juha Laine. Kyllä, Jyri Ryhänen puolestaan 17 maalissa, Mika Juuti siellä 18. Konsta Sievänen sitten 19, Heri Nakari 20, Aatu Hakalehdon sijaluku 21, hän ei kilpailua maaliin asti päässyt ajamaan, kuten ei myöskään Jarmo Leivo, eli Aatulla on jyrkkämäki noustavana tuohon päälähtöön. Se tulee olemaan ehdottomasti yksi jännimmistä asioista, mitä tuossa tullaan seuraamaan. Aatu Hakalehdon nousu on mestaruustaistelussa mukana. Kaatuuko se tänne Road Americaan? Jääkö se Wisconsinin nurmikentille vai pystyykö hän sen vielä viemään loppuun asti? Tämä kaikki ja paljon muuta on hetken kuluttua tulossa, mutta sitä ennen lähdetään katsomaan taukovideota. Siellä on tulossa mielenkiintoista materiaalia Porschen ja Michelinin yhteistyöstä simracingin parissa, jossa päästään kuulemaan alan ammattilaisten mietteitä sekä ainutlaatuista materiaalia lajin kehityksestä. Eli kannattaa ehdottomasti se katsoa silmä pitkänä ja korvat höröllä. Mutta me palataan tänne hetken kuluttua päälähdön muodossa. Hi guys, I'm Josh Rogers, sim racer for Queen Sim Sport and winner of last year's Porsche Esports Supercup. We are in France at the Michelin Motorsports headquarters to talk about tyres and car setup. Hopefully we'll discover the parallels between tyres in esports and motorsports, so let's go check it out. So my name is Jean-Christophe Badigian and I'm Michelin Motorsport Technical Director. So today, in fact, we are not designing the same tires for, you know, real tires and sim tires. It's not the same target and it's not the same challenge. So we are using simulation a lot, but today not with sim racers. We've been using simulation to design tires for a long time. In fact, we are starting to have some connection with e-racing developers. So yes, we have the connection in my team, even if it's relatively small today. I'm James Dimmock and I work in eSport and eGaming for Michelin. Tire development is constantly evolving and Michelin's been at the forefront of innovation, research and design for well over 100 years now. I mean, there's been a lot of changes, you know, we're seeing the boundaries of hardware being pushed, so we're seeing better graphics, better physics replication. We're also seeing faster and always on internet connections, meaning that you can have real-time racing at home. And don't forget, at the end of the day, in the real world, just as the sim world, the only thing between you and the floor are those four contact patches from the tire. So having that physics modeling right, having that feedback and feel is something that, you know, we want to see developed in a way that can benefit everybody. I think it's kind of common knowledge now that, or at least in the motorsport world, that sim racers do understand things on a level compared to motorsport. Obviously, it's not the same. It's never going to be, and it's important that they're both separated. But
ultimately, I think, you know, you will see eventually sim races moving into the real motorsport side of things in development. My name is Sven Müller. I'm now 7 years with Porsche. As a race car driver, you always have to think about your tires because the tires are your best friends. They give you the grip on track. So you have to treat them well, that you can do a long stint or sometimes you can do a double stint for having a good strategy option. Well, really, like in real motorsport, the tire is everything. It's your contact to the road. It's the piece that you feel when you know you start to drive. You feel the grip change in the car. That's all done through the tires. Of course, tire decision during a race or on a race weekend is the most important thing because this gives you the grip on track. So in the motorsport plant, the one in Qatar, we have the flexibility to be able to completely change the layout of the products, to add more products. We put very specific raw materials and we need to be able to process these raw materials. So that implies that we have very specific, you know, process capabilities to be able to do that. When we are building tires, we need to make sure they are going to fit with the car. When we do a model for simulation, you need to be able to have the tire that works with the simulation. And also, you know, we need to adapt to the specificity of the Porsche car. So meaning, you know, more load on the rear than on the front, and making sure that the warm-up from the rear axle and front axle are going to be, you know, consistent at the same time. So that's what we are, you know, specifically designing when working for the Porsche Cup tires. Together with our team and with our tire partner, we're trying to optimize all the processes during a race. Honestly, when setting up the tire, for anyone coming into sim racing, the important thing is the tire pressure. That's the main aspect. Usually, forget about cold tire pressures. Mainly focus on the tire pressure when it's hot. You've usually got a set target, which varies car to car. You know, sim racers have always, in my experience, been professional, but the level of professionalism in the sim racing community and the events that are available now are even more special. At the start of this, a lot of sim racers' goal was to get into a real car, and now a lot of sim racers just want to be the best sim racer they can possibly be in whatever championship. It needs more people in the motorsport community to come on board and to keep pushing those developments for the future, in the same way that Michelin and Porsche already have. I think it's seeing sim racers' entire development isn't something that we've yet seen. For sure, potentially it could be a pathway that can open up in the future, and that's something that I'd certainly be interested in doing. While going through the Michelin Motorsport Tire Factory, there was a lot to learn regarding how the tires are produced and all the effort, passion, and also precision that goes into it. You can tell that Michelin really cares about what they're giving their customers. And as a racing driver, that's exactly what you want to see. That's exactly what you want to feel. No niin, siinä nähtiin ja kuultiin aika paljon Australian maailmanmestarin, nimittäin Joshua Rogersin mietteitä sim racingista. Nähtiin myöskin vähän rengasteknologiaa, tutustuttiin sim racingiin ja näköpä siellä suomalaiskasvojakin videolla. Taisi olla Martti Pietilä taputtelemassa siinä noin minuutti ennen videon loppua yhdessä muiden tiimikavereiden kanssa. Me ollaan kuitenkin takaisin PRCF eSportsin parissa, kauden 4. osakilpailu ja sen päälähtö on pikkuhiljaa valmiina lähtemään käyntiin. Siellä vielä viimeisiä harjoituskierroksia vedetään. Aurinko on jo noussut tänne pohjoisen Yhdysvaltojen päälle ja se värittää maisemat kauniiksi valollaan. Mä oon Ossian Pakka seurassani selostuskopissa Kalle Parviainen kameroiden takana Iko Merikalla ja Aleksi Elomaa tekemässä hienoa duunia ja saa välittämässä teille tätä kilpailua. Kalle, siinä oli avauskabassa sprinttilähdössä hieno kärkitaistelu Miika Haapasen ja Christer Anderssonin välillä. Se on varmaan se puheenaihe, mitä tähän sprinttiinkin, päälähtöönkin tulee nimittäin. Hieno kaksintaistelu. Nyt sitten kysymys onkin se, että millä tavalla Christer Andersson onnistuu sen kilpailunsa pilaamaan tässä päälähdössä. Joo, Anderssonilla on aika paljon ollut, no sanotaanko epäonnea tai ainakin draamaa näissä kauden aiemmissa osakilpailuissa. Ja se kyllä osoittaa sen, että vaikka minkälainen rattimies olisikin, tai sanotaanko rattihenkilö kyseessä, niin
Ei se tuolta keskipakasta nouseminen missään tapauksessa ole helppoa, että helposti sattuu pikkusia osumia ja se sitten yleensä eskaloituu johonkin suuntaan. Joo, ratin vääntäjä on termi, mistä mä tykkään enemmän, jos mennään noihin neutraaleihin. Mutta tosiaan, saattoi kuulostaa vähän karulta tuo äskeinen termi, niin korjataan nyt sen verran, että tosiaan, kuten Kalle sanoi, niin hyvin paljon epäonnea on ollut Christer Anderssonilla tämän kauden kilpailuissa, mitä näihin päälähtöihin tulee. Nikolas Pirttilahti kuitenkin päräyttää paalulta sitten tähän, ja mitä nähtiin äsken Pirttilahden esityksiin, niin sieltä voi tulla kovaa taistelua. Hän nimittäin tuskin yhtään sijaa tuosta haluaa ilmaiseksi antaa. Arttu Hankonen hänen viereltään lähtee sitten taistelemaan. Henri Pihlajikko puolestaan ruudussa 3. Matti Nevala sitten puolestaan toinen rivi, ruutu 4. Tuomas Pönttinen 5. paikka. Miika Haapanen 6. Christer Andersson 7. Ja Janne Kiiskinen sitten siellä 8. Ja Jukka Oja 9 ja Toni Raikas 10 ja luonnollisesti ykkösstartin tulosten perusteella nämä on loppukuljettajat tässä menevät, eli Heikki Mehtäinen 11 ennen Topi Pöystä. Ja seuraavasta rivistä löytyy Jarmo Viljakainen sekä Jyrki Aalto ja heidän perästään sitten Samu Palomäki sekä Juha Lainen. Ja vielä Jyri Lyhänen sieltä 17, Mika Juuti 18, Konsta Sievänen 19, Henri Nakari 20, sitten Aatu Hakalehto, joka saapui pistejohdossa tähän kauden 4. osakilpailuun. Epäonnistui täysin tuossa ekassa lähdössä, nyt sitten joutuu kiipeämään tämän vuoren yli ja nostamaan sijoituksia melkoisesti, mikäli mielii siellä mestaruustaistelussa pysyä. Sija 21 ja Jarmo Leivo sitten tuossa viimeisellä paikalla hänen kilpailunsa päättyy ensimmäiseen mutkaan, kun siellä taustalla näkyy Crystal Lake ja myöskin Little Elkhart Lake, nimittäin tuo itse Elkhart Lake, se on hieman enemmän pohjoiseen täältä, että se ei ole ihan tässä radan vieressä kuitenkaan, mutta maisemathan ne on, tulee ihan Suomi mieleen tästä näin, tämähän ei ole kovin kaukana niin kuin maisemiltaan tai maastoltaan koto Suomea, ja sen takia täällä paljon suomalaisia myöskin on sitten, jotka aikoinaan siirtolaisina on Yhdysvaltoihin lähtenyt. Löytyy Minnesotasta ja täältä Wisconsinista ja Michiganista myöskin. Joo, en tiedä radan historiasta sen verran, onko täällä sitten suomalaisvoittajia, miten paljon ollut näissä esimerkiksi paikallisissa kilpailussa, tai sanotaanko suomalaistaustaisia, mutta tänään kuitenkin varmasti saadaan suomalainen voittaja. Se on. No, Christer asuu Ruotsissa nykyään. Että. Ai niin, totta. Mutta suomalainen kuitenkin ihan kyseessä on. Siinä Tuomas Pöntistä nähdään myöskin Suomen lippu löytyy siitä A-pilarista tai B-pilarista oikeastaan tuosta autosta. Ja siinä on myöskin sitten Miika Haapanen hänen vierellään valmiina lähtökuoppia. Kyllähän nuo Porschen kilpailut, ne on upeita. Siis tämä kuvakulma justiinsa. Ei tosta voi erehtyä. Tuo on siluetti, mikä oikein huokuu kilpa-autoilua puhtaimmillaan. Kyllä varminkin näin aamuauringossa, niin kyllähän tätä katselee ihan mielellään. Mutta toivottavasti kohta myös päästään lähtemään liikenteeseen. Kyllä. Kiva näitä autoja katsella, mutta mieluummin näillä ajaisi kilpaa tai katselisi, kun niillä ajetaan kilpaa. Se on ihan totta. Ja näistä myöskin sitten aletaan pikkuhiljaa valuttelemaan eteenpäin. Ainakin kohtapuoliin pitäisi tuosta turva-auton edestä liikkeelle lähteä. Näin se myöskin tapahtuu. Ja sieltä sitten eturivistä ammutaan matkaan. Nikolas Pirttilahti siinä kovasti lämmittelee renkaitaan. Vieressä Hankosen Artulla on vähän rauhallisempi ote, että hän ei siinä juurikaan lämmittele. Hän vaan miettii, että kuinka kovaa siitä nuori Pirttilahti ampaisee menemään ja mikä on sitten hänen vastaus siihen. Kärkimieshän saa määrittää, että milloin tästä liikkeelle lähdetään, joten siinä mielessä Pirttilahdilla on melkoinen etu. Hän pyrkii sitä varmasti kaiken käyttämään, mikä tästä ensimmäisen kierrokseen tulee. Ja kakkos-kolmossijoista sitten nähdään kovaa taistelua perinteisesti. Sieltä kuitenkin ammutaan matkaan neljäs osakilpailu ja sen päälähtö, eli toinen lähtö on käynnissä. Pirttilahti hyvä startti tapansa mukaan ja sieltä taustalta sitten väännetään rinta rinnan. Hankonen näyttää jäävän vähän siinä ulkopuolella pussiin, joten onko sitten niin, että sieltä Pönttinen pääsee hänen ohitsensa heti ensimmäisessä mutkassa? Kyllä se taitaa olla ja sieltä sitten koittaa puolestaan heitä kovasti haastaa Matti Nevala, joka on nyt sitten tässä nousemassa taas kerran ensimmäisen kierroksen tähdeksi. Nousee siinä taistelemaan jo kolmossijasta, mutta ei aivan sitä onnistu ottamaan. Pääsee kuitenkin tuohon takasuoralle sitten kovasti haastamaan, tai välisuoralle oikeastaan. Takasuorahan on tuossa Kinkin ja Karusellin välissä, jos näitä näin haluaa laskea. Miika Haapanen on sieltä myöskin onnistunut parantamaan sijoituksiaan. Christer Andersson edelleen siellä 7. Taustalla mennään myöskin 3 rinnan. Siellä on Jarmo Viljakainen, nyt koittaa sitten kovasti pitää ulkopuolta paikkaa. Jyrki Aalto haastaa häntä siitä sisältä numerolla 57. Sieltä Aalto edelleen nousee rinnalle. 2 kokenutta kuljettaa. Siellä myöskin Matti Nevala sitten. Hänestä tullaan ohitte kaksin kerroin. Pääseekö sieltä myös Christer Andersson sitten ulkopuolelta kiertämään? Ei aivan pääse. Matti Nevala pitää ton kutossa, mutta Andersson haluaa varmasti nopeasti
tiimi kaveristaan ohitse. Kaksi kettuautoa siinä on, kuin kettu karkit pulhossa mummolassa konsanan. Heli Pihlaikko samaan aikaan on siirtynyt kärkeen. Nikolas Pirttilahti sysätään siitä sivuun. Hän tippuu aina kolmannelle siellä asti. Varmaan siellä, en tiedä oliko pientä kontakteja vai mitä, mutta joka tapauksessa Pihlaikko on nyt siinä kärjessä. Hankonen toisena, Pirttilahti kolmas, sitten Haapanen, Pönttinen, Nevalo, Andersson. Eli Haapanen on tässä kohtaa noussut jo neljänneksi. Ja tää on just se startti, mitä Miika Haapanen halusi. Tää on just se startti, mitä Heli Pihlaikko halusi. Christian Anderssonin tilanne, se on vähän vaikeampi. Kyllä Haapaselta todella hyvä startti ja siinä on nyt pari autoa todellakin hänen ja Anderssonin välillä. Ja Andersson edelleen sillä tallikaverissa perässä on samaa tie. Sitten kun tämä sanoi, niin Nevala jättää tuon oven reilusti auki ja näin Andersson pystyy yhden sijoituksen parantamaan tässä vaiheessa. Mutta Anderssonilta yllättävän vaisu tämä ensimmäinen kierros. Ehkä hän on sitten todennut, että tämä päälähtö on sen verran pitkä, että turha tässä heti alkuun ruveta vääntämään. Ja katselin tuossa omasta monitorista, niin Pirttilahdella siinä vain yksinkertaisesti vähän linja. Linja meni leveäksi, ei siinä mitään kontaktia ollut, ja sen myötä Pirttilahti tippui siis kilpailussa kolmanneksi, ja kohta puoli varmaan neljänneksi, nimittäin Haapanen on siinä aivan imussa tällä hetkellä. Kyllä, Haapanen on saanut nyt hyvän vauhdin päälle ja pääsee Nikolas Pirttilahdesta ylittämään ohitusta. Sisäpuolelta lähtee tuonne ykkösmutkaan hakemaan kaksi kokenutta kartin kuljettajaa. Miika Haapasellakin tuo kartin tausta löytyy ja siitä niin kohtuullisen helppo ohitus. Ei siinä Pirttilahtikaan oikein mitään muuta pysty tekemään kuin toteamaan tässä kohtaa tilanteen. Pönttinen siis viidessä, Andersson siinä kuudessa. Tuomas Pönttinen siinä nousee saman tien Pirttilahden rinnalle. Ja nyt Andersson pääsee tosta hyötymään. Vetääkö peräti kolme rinnan? Nimittäin pääsee siitä Pirttilahden edelle. Nyt on hyvä vauhti. Ja nyt on sitten vaan pakko hakea sinne Tuomas Pönttistä ohituspaikkaa, mikäli pääsee tarpeeksi lähelle. Lähteekö sinne sisälle syöksymään? Ei, kyllä sen Pönttinen pistää oven kiinni, näkee, että nyt olisi osta lämmin. Ja sieltä syöksyy muuten Pirttilahti ja syöksyy todella syvään. Todellinen syvyys. Pommi siitä, mutta pitää sen puhtaana. Siinä joutuu Andersson väistämään todella pitkälle ja näin sitten saa pidettyä tuon sijansa, mutta olipahan rohkea haku Nikolas Pirttilahdilta. Katso, että tässä on kaikki katastrofin ainekset olemassa, mutta niin vaan kuljettajat piti poissa kontaktit ja piti autot tehdä. Mä niin sanoin, että Pirttilahti menisin vähän ehkä nyt siellä haukkoon, mutta kommentoida, että Pirttilahti aika paljon jätti noissa ohitustilanteissa tilaa tuonne sisällä, mutta kyllähän sieltä tuota aggressiivisuuttakin löytyy sitten tarvittaessa, että hyvin yritti rehtoutta ottaa revanssia, mutta valitettavasti kuitenkin paalupaikka on vaihtunut sijalle 6. Samalla kun nähdään Samu Palomäestä, uusintaa tullaan tuttuun paikkaan, eli Kanada Corner, ja perä lähtee vähän yllättäen alta. Joo, ja siitä niin mennään myöskin perä edellä sinne rengaskasaan, ja siinä myöskin sitä toinen auto spinnaa, eli siinä ei pelkästään ollut Palomäki, jolla oli vähän ohjelmia tuossa kohtaa. Vähän muillakin oli, ja näin sitten jatketaan matkaa kärin osalta. Heli Pihlaikko siinä on, Arttu Hankonen toisena, ja siinä on Miika Haapanen nyt tällä hetkellä sitten kolmantena. Ja vähän toi kärkikolmikko alkaa nyt sitten erottua muista, eli Pihlaikko, Hankonen, Haapanen pääsee karkuun, siinä on sekunti Pönttiseen, ja sitten tulee Christer Andersson, eli kyllähän tässä nyt tämä vanha totuus, Christer Anderssonilla on vähän kiire ohi, koska mitä pidempään hän on siinä Tuomas Pönttisen takana, mitään Tuomas Pönttiseltä pois ottamatta, nimittäin Pönttinenkin on erinomainen kilpa-autoilija, mutta mun veikkaus on se, että hänen vauhtinsa ei ehkä ihan tuohon varsinkaan Miika Haapasen vauhtiin tule riittää, mikäli Haapanen tuosta kärkeen pääsee, joten kyllä siinä Anderssonilla vähän kiire tuppaa olemaan. Mutta juuri kun Kalle pääsi sanomasta, niin kyllä siinä Pönttinen vähän on taas ottanut kiinni, että toi Pihlaikko, Hankonen, Haapanen pakka, se jatkaa vielä toistaiseksi vääntämistään ja antaa sitten armon aikaa Anderssonille, joka puolestaan koittaa sieltä sisäpuolelle päästä, mutta Tuomas Pönttinen ei jätä sitä ovea auki, vaan laittaa sen pikkasen ehkä myöhään kiinni. Ja se voi olla, että jos ei ole kenkiä jalassa Anderssonilla, kyllä siinä varpaat saattaa väliin jäädä. Ja Pönttinen ajoi tuon ensimmäisen, mutta ehkä ihan pikkusen leväksi samalla, kun siellä kärjessä mennään kahta rinnan Haapanen nimittäin väitämässä kovasti Hankosen kanssa, ja Haapanen saakin auton tuonne sisäpuolelle ja siirtyy sitä edelleen ja takana sitten saman tien Andersson vastaan Pönttinen, tällainen jatkuu edelleen Pönttinen sisäpuolella ja puolustaa sijoitustaan hienosti. Joo, kyllä siinä Pönttinen ajaa hyvää puolustavaa ajoa tällä hetkellä, pistää auton juuri oikeaan paikkaan, eikä jätä Anderssonille mitään ilmaiseksi, ja tossa kun pistät sisäpuolen Kalle kiinni, niin siinähän on aina ulkopuolella olevalla kuljettajalla mahdollisuus lähteä hakemaan sitä crossover-liikettä, eli vaihtaa linjaa siitä ulkoota sisälle mutkan ulostuloon, mutta kun ei siinä Pönttinenkään niin jätä sinne sitä tilaa, et ei hän jarruta kuitenkaan liian myöhään siinä sisällä ja aja itseään leveäksi, vaan hän pitää sen oven kiinni, varmistaa, että hänellä on hyvä ulostulo, ja sitten antaa siinä Anderssonin tähän kaiken duunin. Ja toinen kaveri, joka tässä on kovasti tehnyt duunia, nyt ihan oikeasti kämmenen rakoilla, Aatu Hakkalehto, ottanut semmoista vaivaista 10 sijoitusta kolmeen kierrokseen tässä kohtaa. Joo, piti hetken aikaa katsoa, että pitääkö tuo tulosmonitori paikkaa. Oi, Raikas lähti siitä. No, Aatu Hakaleho Eesto ja ei kyllä ilmekkään kaverilla värähtänyt, mutta sijoitus tosiaankin siis 10. Eli nähtäisinkö Hakalehto kuitenkin lopulta vielä vaikka kärki 5, koska samalla kun tämä vääntö jatkuu edelleen.
Joo, nyt on Anderssonille hyvä paikka. Pääsee siihen toiseksi viimeiseen mutkaan sisälle ja sieltä koittaa Pönkkinen vielä häntä haastaa viimeiseen mutkaan. Tuhoa kummankin ulostulo, mutta tosta mutkasta jos sinne pääsee. Mutta Andersson jarruttaa sen verran myöhään, että pitää sijoituksen nyt sitten Pönttisellä. Ei auta muu kuin seurata Anderssonia ainakin puoleen väliin tätä suoraan, mutta kyllä siinä vauhti on tällä hetkellä Pönttisellä parempi. Siinä myöskin on Pirtti Lahti päässyt heidän peräänsä ihan kohtuullisen hyvin samaan aikaan. Ysisijan taistelu on käynnissä. Siinä on Pöyhönen ja Hakalehto nyt sitten taistelussa. Ja Hakalehto nostaako sijoituksen jo ihan selkeästi kärkikymmenikköön 9. peräti tässä kohtaa. Vastaus on sisäpuoli ainakin hallussa. Ja kyllä nostaa siitä, niin ykkösmutkassa siirtyy Pöyhösen edelleen. Ja näin sitten lähtee jahtaamaan seuraavaksi Kiiskistä ja Nevalaa. Kyllä on ollut nuorelta Aatu Hakalehdolta melkoinen nousu tässä vaiheessa. Siis se on ihan oikeasti, tämä ei ole enää kuuma veitsi voissa, vaan tämä on enemmänkin niin kuin lumiaura siinä kohtaa, kun on vähän nuoskaa siinä pinnassa. Se vaan lähtee. Se vaan menee siitä läpi. Kyllä, ja siis seuraavana Hakalehdolla edessä eläessä Nevala ja Kiiski, jotka sinne vääntävät kuvien ulkopuolella tällä hetkellä edelleen keskenään, mutta sitten on pari sekunnin ero seuraavien kuljettajien. Eli samalla kuin kärjessä Mika Haapanen on, voisiko sanoa, ottanut oman paikkansa, eli tätä on odotettu ja ei siinä kovin monta kierrosta lopulta mennyt, että Haapanen tuolta kuudosesta ruudusta pääsee sitten nousemaan kärkeen. Ja nyt olisi varmaan Haapasen taktiikkana vaan hajaa karku ennen kuin Andersson sitten mahdollisesti pystyy Hankosen ja Pihlajikon ohittamaan. 2,5 sekuntia. Se on tällä hetkellä ero Miika Haapasen ja Christer Anderssonin välillä. Ja kun me nähtiin tuosta sprintissä, että kovin paljon eroa näillä kuljettajilla ei nopeuden puolesta ole. Ehkä Anderssonilla 10 tai pari, mitä aikaa joihinkin on uskominen, niin kyllä siinä Krisulla alkaa pikkuhiljaa kiire olemaan. Saman aikaan nähdään toi Christerin ohitus sitten uusintana. Nähdään itse asiassa Pönttisen virhe kinkissä, Kalle. Joo, vähän se menee leveäksi. Kyllä Anderssonkin todella leveää linjaa ja molemmat saa kuin saakin tuon tilanteen kopattua, mutta kyllä siinä vauhti kärsii sen verran, että Andersson lopulta tuon ohitse pääsee, mutta aika hurja tilanne ja ihme, että tuosta molemmat pääsee ehinä eteenpäin. Joo, siinä kävi tuo klassinen seuraa johtajaa, että Andersson siinä varmaan seurasi Pönttisen vauhtia tuohon kinkkiin pikkasen liikaa. Jos kaveri siinä edestä menee leveäksi, että sitä oikein osaa odottaa, niin se seuraa kyllä helposti itse perässä. Ja tuossa nurmikolla jarruttaminen, se on aika lailla vaikea operaatio, niin siinä ei oikein vauhtiikaan hirveästi saa pois, niin Christer varmaan toivoo, että no toivottavasti Pönttinen tuosta nyt liian pitkälle mene. Pönttinen koittaa kuitenkin vielä haastaa siinä Anderssonia tässä kohtaa. Mikä siinä haastaessa nimittäin tämä sijoitustaistelu on sellainen, joka on raivannut koko alkukilpailun ajan. Andersson pitää kuitenkin toistaiseksi Pönttisen sitten takanaan. Ja voi olla, että kohta pääsee sitten keskittymään taas siihen taka-ajotouhuun, mutta sillä välin Haapanen vetää jatkuvasti eroa Pihlajikkoon. Arttu Hankonen siinä pitää hienosti kolmossijaa hallussaan. Pakko muuten nostaa hattu Arttu Hankoselle tässä kohtaa, mitään yhtään manaamatta tai mitään sellaista, mutta on pysynyt tuossa kärkikolmikon tahdissa ihan hyvin tämän kierroksen koko alkukilpailun. Ja on tässä kilpailussa ihan tosissaan matkalla podiumille asti. Et jos tämä tällaisena pysyy, niin tulee olemaan pitkä päivätyö, mikäli Andersson mielii tästä kärkeen päästä. Samaan aikaan nähdään uusintana ohitus myöskin, tai toi Miika Haapasen ohitus kärkipaikasta. Joo, siinä tämän Moraine Sweepin, eli vitosmutkan sisälle, ja ihan nätti ohitus siinä kyllä taistellaan Pihlajikonkin puolesta sitten ihan loppuun asti kuitenkin, mutta sisäpuoli, niin ei siinä oikein mitään mahda. Siellä on 1 200 kiloa, vaan paljonko näillä onkaan autolla painoa, ja ei siinä oikein voi kääntää kylkeen tai itsellekään huonosti, mutta kärjessä näyttää nyt olla vähän silleen, että 2-3 auton letkaa, eli Haapanen, Pihlajikka, Hankonen ja sitten Andersson, Pönttinen, Pirtti, Lahti. Ja on vaikea näyttää Anderssonin olevan nyt rikkoa tätä imua, eli kyllä Pönttisellä on aivan täysi vauhti myös päällä tässä kilpailussa. Millainen tilanne toi sitten on, jos koitetaan mennä tässä niin kuin vaikka Christer Anderssonin kypärän sisään hetkeksi aikaa tuohon ratiapenkin väliin ja katsoa siitä, että mikä se tilanne on, kun pitäisi ajaa kavereit kiinni, mutta tiedät kuitenkin, että takana on kova kilpakumppani, niin siinä ei ihan aivan 100% voi laittaa siihen pelkästään sen täyteen vauhtiin, vaan jollain tavalla pitää tarkkailla vai kuinka? Joo, kyllä siinä ainakin jokaisen suoran alussa pitää katsoa peilit ja miten lähellä kaveri onkaan. Ja tässä uudestaan tuo niin raikkaan tilanne. Ja nurmikolla on pito aika heikkaa siitä sitten tuommoinen hieno vastaohjaus, mutta aika hyvä tuuri. Ja, tai en nyt tiedä tuuri, vaan ihan taito, koska raikas totesi, että kannattaa pistää jarru pohjaan, niin auto menee sitten suoraan eikä lähde sitä jakamaan. Mutta todellakin samalla kun näköjään, onko siinä sitten Hankonen vähän tippunut tuosta kärkikaksikosta ja sitten Andersson saa oikeastaan hänestä imua, niin nyt oikeastaan tuo spekulaatio tässä vaiheessa sitten enää turhaan, että jokaisen suoraan alussa kuitenkin kannattaa katsoa peiliin ja onko kaveri miten lähellä ja sitten reagoida sen mukaan ja muuten keskittyä lähinnä siihen omaan tekemiseen.
Samaan aikaan Aalto Hakalehto nostaa itsensä Matti Nevalan edelle nyt tässä kohtaa. On seitsemäntenä. Tästä voi tulla kyllä liian pitkä matka sitten. Tästä matka loppuu nimenomaan kesken Hakalehdon nousun suhteen, mutta toi seitsemäs sija, se on aika lailla maksimisuoritus ja paljon enemmän. Nyt vaan pitää siitä vielä kiinni, ettei saa virheitä. Tässä vaiheessa enää tapahtua. Matti Nevalakin varmasti koittaa vielä loppukilpailussa haastaa, jos vaan mahdollista. Listan Andersson sillä välin noussut kolmanneksi. Sieltä on nyt sitten Arttu Hankoselta valitettavasti tullut virhe. Ja näin sitten Andersson on päässyt hänestä ohitte. Ja sanon valitettavasti nimenomaan Hankosen kannalta, koska juuri viime kierrokselta taisin mainita, että aina on loistavaa kilpailua, joten tämä menee mun piikkiin, pahoittelut sinne. Samaan aikaan myöskin Tuomas Pöntinen tekee ohituksia. Hankonen tippuu nyt sitten viidenneksi. Joo, Andersson teki käsittääkseni ihan samanlaisen ohituksen, mitä Haapanen teki pihlajikoista tuon kakkossuoran tai kolmossuoran loppuun. Ja tässä tämä tilanne taitaakin tulla uusintana, eli sisäpuolelle, no itse kyllä siinä ovi on auki ja Andersson käyttää tilanteen hyvin, hyvin hyödyksi. Hyödyntää tuon ihan pienen virheen siitä Hankoselta. Joo, se on kilpaaja ja vaisto, mikä tuossa nousee esiin. Christer Anderssonilla tosiaan paljon ollut epäonnea, kun aikaisemminkin puhuttiin näissä päälähdöissä, mutta nyt on tehnyt hienoa esitystä parhaansa, mihin vaan pystyy näissä olosuhteissa. Jarmo Leivo sillä välin siellä 13, pitää sitä siellä edelleen hallussa, mutta siinä on kyllä sitten kovaa hyökkiä myöskin takaa tulossa. Jarmo Leivo, anteeksi, siinä nimenomaan, joo, 13 sijaa on siinä nimenomaan takana tällä hetkellä tässä taistelussa. Ja Jarmo Leivo noussut tässä kilpailussa muuten 9 sijaa, ja Jarmo Viljakainen on siinä sitten hänen edellään puolestaan. Toinen Jarmo siellä 12, että saataisiko 9 tehtyä 10, en tiedä, mutta kyllä tämä vähän jää harmittaa Leivonkin puolesta toi päälähtö, tai toi sprinttilähtö, miten aikaisin se päättyi, koska tässä nähdään, että miehellä olisi ollut vauhtipotentiaalia vaikka ja mihin tänään. Sieltä lähtee pää suoralla sisäpuolelle tuolla taksivärityksellään, ja kyllä se aika lailla nopeasti sutjakkaan menee, ei siinä oikein Viljakainen pysty tekemään mitään muuta kuin taas kerran toteamaan tilanteen. Sieltä takana oli muuten vähän lukkojarrutus. Siinä oli Savojarrun makua ykkösmutkaan, mutta siitä ilmeisestikin selvittiin ehjänä, eikä mitään sen suurempaa draamaa. Matti Nevala sillä välin ohittanut uudestaan Aatu Hakalehdon 7. sijasta. Aikaisemmin taisin mainita siinä, että ei Matti Nevalalta taistelua välttämättä luovuta, ja mikä siinä taistellessa, kun ei eteenpäinkään ole oikein mahdollisuuksia. Nämä kaverit saa vääntää siinä. Hakalehto uudestaan koittaa sisälle sitten tuohon vitosmutkaan. Katsotaan, miten käy. Kyllä siinä Nevala aika paljon ottaa tilaa pois, mutta hänellä on siihen ihan täys oikeus, kun rinnakkaan mutkan läpi tullaan. Ja edelleen tullaan Janne Kiiskisen kyytiin. Päästään seuraamaan tätä vääntöä. Kiiskinen kyllä tarkkaanvaisesti sitten katsoo, että miten tämä homma tulee kehittymään. Siinä kuitenkin on niin, että Nevala on jälleen kerran joutunut väistämään. Siinä Hakalehto on päässyt edelle. Kiiskinen tarkkaavaisena kattelee vaan, ettei tässä mitään sen kummempaa, jota juurikaan paineita. Kyllähän tämä on omalla tavallaan semmoinen niin kuin houkuttelevakin tilanne, kun pääset tuohon tämmöisen taistelevien metsojen taakse ja omalla tavallaan popcornin paikalla. Joo, ehdottomasti hyvissä katseluasetelmissa, että siinä kun edellä kaksi vääntää, niin se vanhankin se on, että se kolmas siitä yleensä hyötyy. Ja kyllä tämä taistelu viimeistään on oikeastaan sinetöinyt sen, että Hakalehto ei tästä ajamalla 7. sijaa parempaa sijoitusta tule napsimaan. Mutta loppuun asti tämä poripaljakko tai oikeastaan tämä ryhmä varmaan tässä vääntää. Ja kädessäkin tietysti voi vielä tapahtua ihan mitä vaan tällä hetkellä. Siis Haapanen pihlajikko, ja vaikka Haapanen kärkeen menikin, niin ei missään nimessä pihlajikko ole siitä vauhdista tippun, ja Anderssonkin alle 2 sekunnin päässä tässä vaiheessa. Eli kierros 7 käynnissä, ja loppuun asti tässäkin startissa jälleen kerran väännetään. Joo, se on ihan totta. Olinkin juuri tulossa tuohon, mitä säkin tuossa sanoit, että pihlajikko, vaikka me nyt oltiinkin niin kuin vähän kirkossa ja kultettu puoliksi toi Haapasen voitto, niin eipä siinä pihlajikko juurikaan tuosta kyydistä tippunut. Siinä vedetään kuitenkin letkaa aika lailla tuommoista zigzagia pääsuoralla. Siinä koittaa Hakalehto vaan rikkoa noita imuja. Ja häntä seuraa sitten Nevala ja seuraa Kiiskinen ja seuraa myöskin Pöyhönen. Siinä Nevala näyttää hyvää taistelutahtoa, seuraa ykkösmutkaan asti. Tässä tullaan tämän kakkosmutkan läpi, joka on enemmän alaspäin kuin sivuttain, ja sitten kolmosmutkan läpi. Ja tästä hyvä ulosto on, Nevala pystyy kyllä ehdottomasti Hakalehtoa haastamaan tonne mäen alapäähän, ja sieltä niin tullaan ja jännätään sitten, että miten tässä oikein käy. Samaan aikaan pihlajikko on siinä vitosmutkassa jo. Samoin on kilpailujohtava Miika Haapanen. Ja kyllä tässä pihlajikko periaatteessa, pihlajikolla on nyt aika lailla tuommoiset yleisavaimet käsissään tämän kilpailun kulku. Varmaan semmoinen isännöitsijä fiilis, kun Nevala siinä samaan aikaan koitti Hakalehdosta ohittaa.
koska hän pystyy haastamaan Haapasta, pystyy lähettää semmoista ohitusyritystä rinnalle, häiritsee Haapasen ajoa ja näin auttaa Anderssonia pääsemään tuohon kärkitaisteluun mukaan. Tai hän voi pelaa ihan täysin omaa kilpailuaan, seuraa Haapasta viimeiselle kierrokselle asti ja toivoo, että Haapanen joko tekee jonkun virheen tai hänen imut riittää siihen, että hän pystyy ohituksen tekemään. Siinä on käytännössä ne Henri Pihlajokon kaksi vaihtoehtoa. Ja vaikka hän tekisi sen ensimmäisen, että lähtisi häiritsemään Haapasen ajoa, koittaisi ottaa sen kärkipaikan, niin hän sitä todellakaan tee sen takia, että hän auttaisi Christer Anderssonia. Vaan kyllä se on enemmän sitten kuljettajan oma päätös ja haluaa vääntää vaan pikkasen aikaisemmin, mutta Kalle, tässä on tästä klassinen, mennään kuljettajan pään sisään. Mitä sinä tässä kohtaa tekisit? Jaa, mä kyllä varmaan yrittäisin tässä vaiheessa ihan täysillä Haapasen ohi, koska väittäisin, että Andersson on tässäkin, tai tänäkin viikonloppuna, tai tässä kilpailutapahtumassa osoittanut sen verran kovaa vauhtia, että mikäli hän tuohon niin kolmanneksi letkaan pääsee, niin hän siitä kyllä todennäköisesti ensimmäisenä tulisi Pihlajokosta ohitse. Joten Pihlajokon kannattaisi nyt yrittää Haapasesta ohitse ja sitten karkuun samalla, kun näkyy, että Pöntinen tulee suoralla todella lähelle Anderssonia, mutta ilmeisesti imut vaikutti jo liian aikaisin ja haluaa tulla takaisin siihen imuun. Ei halua ykkösmutkaa ohitse, eli mieluummin sitten tuonne vitosmutkaa vasta yrittää sitten ohitse. Joo, näytti ihan selkeä signaali siinä, että olisi päässyt rinnalle, mutta nostaa siinä suoran puolesvälissä, ettei pysy siinä aivan perässä kiinni, vaan nostaa siinä. Ja en mä tiedä, halusiko hän näyttää sitten Anderssonille, että hei, aja vaan, mä en oo täällä tulossa, ajetaan kärki kiinni vai mikä on tilanne. Samu Palomäki vastaa Jyrki Aalto, sija 15, Palomäki ottaa sen haltuunsa ykkösmutkassa, hieno liike siitä sisäpuolelta. Ei mitään sen kummempaa. Samaan aikaan Heikki Mehtänen on siinä tiukassa taistelussa Jarmo Leivon kanssa. Eli Jarmo Leivo ja Heikki Mehtänen siinä niin vääntää. Ja Leivo on päässyt sieltä jo sitten Viljakaisesta karkuun. Ja Mehtänenkin on mennyt Viljakaisesta jossain vaiheessa ilmeisesti ohi. Eikö siinä Mehtänen on tullut nyt peräidellä vastaan itse asiassa. Semmoinen on tässä se tilanne. Samaan aikaan Topi Pöyhönen siinä vääntää kymppisijasta nyt heidän edellään sitten Kiiskisen kanssa. Ja siellä on Nevala. Onko se Nevala? Kyllä se on Matti Nevala, joka on pyörähtänyt ympäri tuohon vitosmutkaan. Ja näin siinä menettää useita sijoja, joutuu vielä pakittaa, sieltä tulee kuljettaja ohi toisensa jälkeen, kääntääkö siinä vielä vähän, no kyllä siinä Viljakaisen kanssa on pieni kontakti sitten, on paha kummankaan piikkiin tässä kohtaa laittaa, mutta Nevalalle vaikea paikka, vaikea tilanne, Palomäki tulee siitä perästä, Palomäki ajautuu vähän leveäksi, nyt on Nevalalla kiire sitten saada pasmat jälleen kerran järjestykseen. Nyt on pasmat sekaisin, ne pitää saada järjestykseen punaisesta langasta kiinni, ajaminen jälleen kerran rauhoitettua ja sitten katsoa, että okei, missä mä oon, mitä mä pystyn tekemään, tästä nähdään uusinta. Nevala siinä vähän katselee Hakalehdosta ohitusta, mutta aika kaukana kuitenkin ja vetää ilmeisesti kantarin päältä sen verran, että auton peräpää sitten lähtee pikkasen pomppimaan. Joo. Ja pieni osuva kaitteeseen ja sijoitus tippuu aika paljon taaksepäin, eli nyt Nevala on täällä sitten keskipakan taistelussa ja tässä sitten saakin olla loppukilpailua jo. Katsoppa muuten kärkikolmikkoa. Siinä on Miika Haapanen nyt kärjessä, Pihlajokko hänen perässään. Andersson on karistanut Pöntisen sitten perästään. Siinä on 70 nyt väliä, kasvaa koko ajan. Eli Pöntinen saattaa olla, että on tehnyt pienen virheen, tai sitten sieltä Andersson löytänyt, hei, tässä autossa onkin 6 vaihdetta, ja päättänyt ruveta ajaa kilpaa tässä kohtaa. Ja Anderssonin on nyt huikeassa lennossa. En tiedä, joutuuko Haapanen siinä säästää jopa bensaa vai mikä tässä on homman nimi, koska Anderssonin ottaa kiinni nyt ihan valtavasti. Nyt pääsee imuihin, kahden auton imuihin, ja siellä sitten tilanne on se, että Anderssonin ajaa heitä kiinni. 3 kiekkaa matkaa maaliin, alta sekunti. Tässä on ihan kaikki sitten, Kalle, vielä mahdollista tässä kilpailussa. Ja jos Andersson pystyy tätä vauhtia jatkamaan, hän otti 60-70 Haapasta ja Pihlajokkoa edellisellä kierroksella kiinni, niin tämän kierroksen loppuvaiheella on sitten kolmen vääntöä tuosta kärkipaikasta ja mielenkiintoiseksi menee. Pari kierrosta kuitenkin vielä matkaa maaliin tässä, samalla kun näkyy taistelua täällä Jyri Ryhänen ja tuttu kutosmutka ja pieni osuma sinne taisi tulla takakulmaan. Jukka Ojasin antaa pienen pikkusen vauhtia, mutta Ojasin myöskin jarruttaa saman tien. Sitten kun näkee, että Ryhänen menee ympäri, niin ottaa siitä taas kaasua ja jatkaa matkaa. Eli pieni osuma kutosmutkaan. Vähän näytti tuommoiselta klassiselta kontaktilta, mitä tuohon paikkaan helposti tulee. Tuohan on semmoinen, että siihen voi vitosmutkan jälkeen tulla rinnakkain, mutta kun sä et näe sitä mutkan lakipistettä yhtään, se on täysin sokea mutka, kun sinne sisään käännetään sitä männyppylä yli. Niin siinä helposti niin kuin edellä ajava ei edes kuvittele, että siinä voi joku tulla rinnalle. Joku pääsee vähän siinä hivuttautumaan, edellä ajava kääntää mutkaan, perässä tuleva koittaa liian pieneen rakoon osumaan valmis. Joo, se on mutka, joka oikeastaan joka kierroksella yllättää kuljettajan pikkusen, että se nyppylä, kun sinne ei yksinkertaisesti näe. Ja tässä sitten uusinta Samu Palomäen tilanteesta ensimmäinen mutka ja
pientä osumaa, no itse vähän isompaakin osumaa sitten lopulta. Palomäki tyylipitos 360 ja matka jatkuu edelleen, mutta sijoitus kuitenkin 17 vasta. Ja nyt tämä kolme autoa letkä on täällä kärjessä ja meillä on 100 metriä päästä enää kaksi kierrosta kilpailua jäljellä. Joo, ja oli hyvin samanlainen muuten toi tilanne siinä Palomäen ja Nevalan välillä, kuin mitä Nevalalle kävi siinä ykköslähdön vikassa mutkassa. Hyvin semmoinen samantyylinen, että siinä kaveri koittaa myöhäistä ohitusliikettä sieltä sisäpuolelta, se niin sanottu slide jobia siinä sisäpuolelta eteen vaan, ja Nevala ei vaan pysty nostamaan ajoissa. Et kaveri kun vaihtaa linjaa siinä suoraan eteen, niin minkäs teet, ei muuta kuin peräosuma, ja tällä kertaa siitä lähti sitten toinen kuljettaja Samu Palomäki ympäri. Viimeksän siinä oli vähän enemmän onnea matkassa. Mutta joo, Haapani johtaa, Pihlaikko toisena, Andersson kolmantena. Tämä on nyt sitten kutkuttava jännittävä paikka. Glister Andersson on ajanut ihan huikeeta kilpailua. Me täällä jo sanottiin, että ei pysty millään ottaa kiinni. En sitten tiedä, onko ihan Anderssonin vauhtia, vai onko siinä kädessä himmailtu. Joka tapauksessa Miika Haapanen, Henri Pihlaikko, ja siinä joutuu Pihlaikko nyt nostamaan, kun Haapanen pistää oven kiinni viime hetkellä. Pihlaikko pääsee rakoon, pienen rakoon, sieltä tulee Andersson, sieltä tulee Andersson. Kolme rinnan tullaan kutosmutkaa kohti, tässä ei voi olla tilaa tarpeeksi, kuka joutuu väistämään. Andersson on siellä vielä, pääsee Haapasen rinnalle. Siinä samaan aikaan Pihlaikko on kädessä pidettyä paikan hallussaan, mutta mitä nyt tekee Miika Haapanen, nouseeko vielä, nousee, nyt tulee kontakti, saiko pidettyä puun takaa enää mitä, Andersson menee leveäksi ja pääsee takas kuitenkin palaamaan radalle, mutta menettää 2 sekuntia ja Pöntinen on nyt sitten noussut kaiken tämän seurauksena kilpailussa kolmanneksi. Heijaa! Terve! Ei ole totta, taasko se Andersson, voisiko noin kirous, että heti kun pääsee taistelemaan kärkisijoista, niin jonkinlainen pieni osuma tulee ja kovat väännöt siinä oli jo lopulta, siis tilayksikössä loppu kesken, kun siinä kolmerina väännettiin parin mutkan ajan. Ja nyt on kyllä mielenkiintoista nähdä, että toteako Haapana, että oli minun vika ja hidastaa kohta vauhtia, mutta näin vähän näyttää siltä, että vetää täysillä kuitenkin loppuun asti ja antaa sitten tuomariston ratkaista tuon tilanteen lopulta. Pihlaikko kuitenkin johtaa. Pihlaikon pisteissä kolmantena ennen tätä kilpailua ei vielä yhtään voittoa tältä kaudelta löydy. Olisiko tänään sitten Henri Pihlaikon suuri päivä, Vihitus Racingin kuljettaja. Siinä niin viimeiselle kierrokselle on tulos kärjessä, mutta siellä taustalla mähistää vielä. Siinä on Miika Haapanen, siinä on myöskin Tuomas Pöntinen ja taustalla sitten jossain Christer Andersson. Savuvana varmasti kypärästä näkyy pitkälle ja se ei ole mikään ihme, nimittäin häneltä tuossa ryöstettiin kyllä sitten mahdollisuus taistella tämän kilpailun voitosta. Se on ihan selvä homma. Sieltä kuitenkin tullaan valkoisen lipun alta. Haapanen ja Pöntinen rinnakkaan ykkösmutkaan tullaan. Pöntinen on siinä ulkopuolella, Haapanen sisällä. Pääseekö Pöntinen sieltä kuittaamaan? Ei, kyllä Haapanen siellä vielä on, mutta hienosti Tuomas Pöntinen sieltä kiertää. Tilaa ei juurikaan ollut, mutta se ei Pöntistä kiinnostanut. Sinne niin vaan pieni käytävä, kyllä sieltä tilaa löytyy ja muikkuna sieltä ulkopuolelta. Nyt on mielenkiintoista nähdä, mitä sitten tekee Haapanen. Pystyykö hän samaten haastamaan Pöntistä, vai olisiko tässä semmoinen pienen yhteispelin matka, että saisivatko he vielä Pihlaikon ajattua kiinni. Tässä kuitenkin on vielä pari pitkää suoraa, ja imulla on merkittävä vaikutus, mutta Haapanen näköjään lähtee samaten haastamaan ulkopuolelle, ja jarruttaa sen verran myöhä, että pääsee rinnakkain, mutta menee sitten pikkasen leveäksi, ja näin sitten Pöntinen saa kun saakin pidettyä paikkansa, mutta Pihlaikon perä lähestyy. Tässä on alle sekunti eroa ja puoli kierrosta vielä matkaa. Ja samaan aikaan nähdään nyt sitten tämä osuma uusintana, ja no joo, nämä on näitä, että Andersson oli jo kääntänyt sinne mutkaan, toisaalta Haapanen oli siellä vielä millin verran rinnalla, että lähdepä tuota nyt tuomaroimaan. Onneksi mä en ole tämän sarjan tuomaristossa. Ei käy nimittäin kateeksi. Onne vaan tuomarilla, mutta tuommoinen aika klassinen tilanne tosiaankin, että kaksi autoa yrittää yhteen mutkaan ja sieltä vaan tila loppuu yksinkertaisesti kesken. Ero edelleen sekunti kyllä tässä Pihlaikko, no en nyt sano, että on menossa kohti voittoa, mutta hyvältä näyttää tässä vaiheessa. Kyllä näyttää, ja siinä ei Haapanenkaan oikein pystynyt jäämään siihen Pöntisen taakse aikaisemmin, kun Pöntinen pisti sisälinjan kiinni, ja näin sitten Haapanen siinä ei kokenut muuta vaihtoehtoa kuin se, että okei, no pakko tässä rinnalta yrittää ohi, kun kaveri puolustaa sitten sijoitustaan, eikä päästä täyttä vauhtia ajamaan. Mutta se kaikki kelpaa Henri Pihlaikolle. Häneltä mitään pois ottamatta, huikea kilpailu. Siinä oli draamaa, siinä oli maustetta, mutta Henri Pihlaikko loppuviimein tekee sen, mitä koko kauden monet häneltä ovat odottaneet. Onnistuu sen voiton Road Amerikassa ottamaan, kun vielä viimeinen mutka tästä onnistuu. Sieltä niin talla pohjaan kohti ylämäkeä, tarkka linja, ja Henri Pihlaikko voittaa päälähdön täällä Wisconsinin osavaltiossa Earnhardt Racingin kupeessa Road America radalla. PRCF eSportsin kauden 4. kilpailu, se menee Henri Pihlaikon nimiin. Tuomas Pöntinen 2. Miika Haapanen 3. ja Christer Andersson 4. Sitten Hankonen, Pirttilahti ja Hakalehto seuraava porukka. Ja kyllähän tässä
Kyllähän tässä oli taistelun maku ja taistelun tuoksina, ja tästä varmasti keskustellaan vielä pitkään. Taistelut ovat kuitenkin radalla vielä käynnissä. Siinä nimittäin on Samu Palomäki, joka tällä hetkellä siinä vääntää Jukka Ojan kanssa. Kumpikin kuljettaja vetää rallikoslinjaa ja kumpikin kuljettaja pitkäksi. Palomäki ympäri, Jukka Oja on siellä jossain pitkällä. Pääsiäkö, saako pidettyä moottorin käynnistö? Kyllä saa pidettyä sieltä ulkopuolelta. Mutta sieltä tulee sitten, oliko Raikas, joka sieltä tulee sitten hänestä ohi. Ei ollut Raikas kuitenkaan, vaan Mika Juuti, joka kuittaa nämä kummatkin kuljettajat. Siinä oli lahjapaperiin käärittynä kuin jouluaattona konsana. Ja siitä niin kuusen alla avasi paketin. Kaksi sijoitusta Mika Juutille. Ole hyvä. Hyvä osoitus siitä, että loppuun asti väännetään aivan tosissaan myös näistä hieman pienemmistäkin seoista, mutta siellä mentiin kaksi rinnan tuolla nurmikon puolella, ja olipahan taas kyllä aika hengästyttävä kilpailu, että todella todella hyvää vääntämistä oikeastaan koko tämän 22 kuljettajan osalta. Ja Pihlajikolta ansaitut donitsit sinne suoran päähän. Kyllä niin, siihen pistettiin Arnoldsi pystyyn tuohon noin vitosmutkan ulostuloalueelle, ja siinä Heli Pihlajikko pyörittelee. Nätisti saan pyöriteltyä myöskin, ja mikä siinä pyöritellessä, nimittäin tämä on hänelle kauan kaivattu voitto. Oli kolmas viime kauden loppupisteessä, on tälläkin hetkellä kolmas pisteessä ennen tätä kilpailua, mutta nyt sieltä voitto tulee, ja näin sitten Henri Pihlajikko ihan tosissaan ilmoittautuu samalla myöskin mestaruustaisteluun. Ei unohdeta häntä, me ollaan puhuttu paljon, Hakalehto, Andersson, Haapanen, missä on Henri Pihlajikko? Pihlajikko on tässä näin, Pihlajikko on voittaja, ja ihan täysin ansaitusti. Kyllä Pihlajikolle 50 pistettä, siis tämä on kakkoslähen voitosta, eli todella hyvä pistepotti. Ja tässä saadaan saman tien sitten uusintaa myöskin ruutuihin tästä viimeisen mutkan tilanteesta. Samu Palomäki, Jukka Oja, Kalle, analyysi. Tullaan rinnakkain ja no joo, ehkä Palomäki siinä vähän lähti tuonne oikealle puolelle ja siitä tuo osuma lähti. Ja sitten molemmat ajautuu yksinkertaisesti radalta ulos, kun ei siellä enää pitoa ole. Tuommoinen aika perinteinen, että nyt vedetään sitten aivan täysillä loppuun asti, katsotaan. Meni sitten syteen taas saveen, ja tällä kertaa meni aika lailla molemmilla saveen. Joo, vähän näytti mun silmiin siltä, että siinä olisi ollut ehkä ihan minimaalinen osuma, joka sitten jätti Palomäen niin sanotusti tuohon niin oikeaan reunaan, mutta joka tapauksessa olisi siinä kuljettajalle tilaa ollut vetää mutka läpi, mutta tällä kertaa ei haluttu, ja näistä tilattiin yksi kappale onnettomuuksia kotiovelle ison juoman kanssa. Heri Pihlajikko joka tapauksessa voittaa Road American kakkoslähdön. Jarmo Leivo, nämä ei ole muuten oikein nämä tulokset. Joo, tässä eli Heli Pihlajikko ja Tuomas Pöntinen on toinen. No, nyt näyttää hieman paremmalta. Miika Haapanen puolestaan maalis sitten kolmas ja oottelee vielä tuomariston päätöksiä. Samoin oottelee Christer Andersson sitten nelossijalla. Tuosta voidaan vielä saada jonkinnäköistä sanktiota. Arttu Hankonen maalissa viides, Nikolas Pirttilahti kuudes, Aatu Hakalehto sitten puolestaan seitsemäs, tekee huikean nousun sieltä 21 tässä kakkoslähdössä, ja näin sitten pitää itsensä vielä ainakin toisella kädellä kiinni siinä mestaruusmaljassa, ja Janne Kiiskinen täydentää ton kahdeksikon. Ajaa tasaisen kilpailun, mitään sanomaton tasainen, hyvä suoritus. Kyllä, Topi Pöyhönen niin ikään aika lailla tasainen suoritus, hän lähti ruudusta 12, jos on aivan väärin muista, ja on tänään 9. Jarmo Leivo, siis hänen rinnallaan 10. Heikki Mehtänen, 11 ruudusta, siellä 11, eli häneltäkin aika perusvahva suoritus. Henri Nakari, 12, toinen kuljettaja, joka nousi monta sijoitusta. Nakari lähti tuolta sieltä 20 liikenteeseen. Matti Nevala, epäonnen soturi tänään, tippui siis lopulta siellä 13. Jarmo Viljakainen tänään 14. Jyrki Aalto, 15, ennen sitten Juha Lainetta siellä 16. Ja tässä vielä loput kuljettajalle, Mika Juuti 17, Jukka Oja 18, Samu Palomäki 19 ja Jyri Ryhänen 20, Toni Raikas sekä Konsta Sievänen, joka valitettavasti jäi jo kierroksen verran sitten kärjestä. Ja tästä siirrytään sitten pikkuhiljaa tuonne haastattelujen puolelle. Ja täältä päästäänkin sitten haastattelupisteen puolelle, missä me jo kuumeisesti odotamme kuljettajiamme, ja siellä kuljettajat varmasti pääsee lämpiön puolelle myös vähän keskustelemaan kilpailun tapahtumista samalla tavalla, kun me päästään keskustelemaan heidän kanssa ihan piakkoin sitten niistä samoista asioista. Mutta ihan pikaseen Kalle, ennen kuin siirrytään noita haastisten puolelle, niin ihan pikaseen Kalle.
aikamoinen yllätys, mutta mulle varmaan suuri yllätys tässä kilpailussa oli se, että kuinka rajua se taistelun loppuviime oli. Joo, ehkä tässä vähän näkyy se, että kausi alkaa pikkuhiljaa painumaan mailleen ja kuljettajat heräilee siihen, että pitää oikeasti vääntää loppuun asti, jos pistetaistelua haluaa katsoa ja taistella mestaruudesta asti. Toki myös ehkä vähän näkyy tämän Proud American radan luonne tässä, että kun ei ole mutka yhdistelmiä, vaan tämmöisiä yksittäisiä mutkia, niin niihin sitten helposti tulee noita kaksirinnan tilanteita ja väädetään sitten loppuun asti. Ja pieniä osumia siellä täällä. Hyvää taistelua kuitenkin, mutta ehkä vähän turhan paljon kontaktia aina välillä. Joo, semmoista pientä siistimistä vaatisi. Joka tapauksessa voitaisiin tässä kohtaa sitten siirtyä keskustelemaan ensinnäkin meidän sprinttilähdön voittajan kanssa. Eli meidän sprinttilähdön voittaja on täällä ensimmäisenä sitten haastattelupisteellä vuorossa. Ja Christer Andersson, sanotaanko näin, että tällä hetkellä on varmasti kaksipiippuset tunnelmat sulla. Että toisaalta sprinttilähdön voitto, se varmasti miellyttää, ja aloitetaan nyt siitä. Ehdottomasti taisi olla toi Inertia Sim Racingin numero 15 radan nopein auto tänään. Joo, kyllä tänään oli taas ihan hyvä vauhti päällä, ja sprinttilähtö oli ihan virheetön suoritus sinänsä, että se lähti alusta loppuun, kulkee ihan hyvin, ja teinkin siinä sitten sillain suurin piirtein puolessa välissä, mä ajattelin, että en vitti enempää tässä edessä renkaita kuluttaa, että mä pystyn omalla peisillä pitää sen noilla imuilla, niin vakiona se ero, ja sitten mä ajattelin, että päästetään toi haapaneen vetää pari kierrosta tuohon eteen, että mä pystyn aika pintakaasulla tulee siinä perässä, että polttaa vähän renkaita ja sitten otetaan oma paikka takaisin, ja sitten ehkä pystyy pitämään sillä lailla, että haapaneen enää imusta saa kiinni, ja niinhän sillä kävi sitten, että se oli ihan taktikoitu ja mietitty juttu. Joo, ja se oli todella vakuuttava suoritus ja semmoinen, mitä sulta ollaan kyllä tällä kaudella sprinttilähdöissä nähty. 4 sprinttiä, 4 voittoa niistä, putki pysyy elossa. Sitten mennään tuohon päälähtöön. Ne on ollut sulle tällä kaudella hieman vaikeampia. Siellä on ollut yhtä sun toista, mitä siellä on sitten tapahtunut, mutta tänään 7. ja näit siinä edessä, että Haapanen pääsi melko hyvin nousemaan, mutta sulle ei ollut ihan niin nopea se, tai niin vaivaton se eteneminen. Niin miltä nuo alkukierrokset nyt niin kuin vaikutti, millainen fiilis sulla jäi niistä? No se lähti ihan hyvin rullassa touhu, että päästiin ensimmäiset kierrokset koko kärkipakka aika siististi menee siinä ja pystyi rupeaa rakentamaan sitä omaa ajamista ja vähän pohjustaa tulevia juttuja. Ja ei siinä, sitten tuli Tuomaksen kanssa oli vähän vaikeuksia päästä ohi siitä, että Tuomas aika paljon puolusti siinä ja siinä sitten tahrityi jonkun verran meiltä molemmilta aikaa ja mulla meni renkaat paloi ihan totaalisesti siinä touhussa, että mulla oli tosi paljon vaikeuksia, että kun mä pääsin Tuomaksesta ohi, niin pitää auto ylipäätänsä siinä tiellä, että oli takarenkaat ihan tosi sulaneet siinä, että oli aika, mä välillä vähän mietin, että milloin tästä lähdetään tangentin suuntaan, että se oli ihan irti se auto. Sitten siinä suurin piirtein lap 8, lap 9, niin siirin sitten jarrupalanssiin vähän eteenpäin, että sai vähän sitä perää stabiloitua, niin sitten rupesi pääsemään siihen kelkkaan ihan hyvin ja sai ihan niin kuin muutamassa kierroksessa ajettua sitten sen 1.5 sekuntia kiinni ja ei siinä sitten Joo, se oli me ihmeteltiinkin siellä vähän, että mistä löytyy Christer Anderssonilla moinen vauhti loppukilpailu aikana, kun ajat sen parin sekunnin eron kiinni, mutta sitten päästään vielä tähän päivän polttavaan kysymykseen. Tilanne, mikä me nähtiin livenä lähetyksessä, tilanne, mikä me nähtiin, mistä varmasti tullaan keskustelemaan vielä pitkään Road American kilpailun jälkeenkin. Viimeinen kierros, mutka 7, taisi olla toiseksi viimeinen kierros itse asiassa, mutka 7. Christer Andersson vastaan Miika Haapanen. Christer Andersson, otetaan sun kommentit siitä tilanteesta ensin. No, siinä oli aika hyvä eksitti sitten E5:stä. Pääsin niin kuin periaatteessa haastaa kärkisijasta kahdesta autosta ohi ja meni ihan suunnitelman mukaan siihen asti. Ja sitten siinä T7-kassa niin pihlaikko, sillä oli parempi linja, sillä oli etu siinä mutkassa. Mä voin pihlaikon päälle kääntää. Ja se on semmoinen mutka, että sä et vaan yksinkertaisesti saa sitä autoa niin kuin sitten kääntymään akselinsa ympäri siitä. Eli sä nostaa ja yritän vähän sitä linjaa korjata. Sitten mä en tiedä että mitä sitten kolmantena oleva kaveri mietti siinä, että oliko pakko sitten päästä siihen väliin, että oltaisiin menty sinne seuraavaan mutkaan saakka ja katsottu sitten, että kuka sieltä poistuu ensimmäisenä. Että toki pitää katsoa lähetyksestä jälkikäteen ja sitten evaluoida tilanne uudestaan, mutta ajassa nyt tuntui siltä, että ei ollut ehkä ihan tarpeellinen rako nyt tuossa kohtaa sitten
nähdä, varsinkin kun kokenut kuljettaja tietää, että on jo semmoinen mutka, että ei sieltä ulkolinjalta, niin sieltä on pakko vähän oikaista omaa linjaa, että sä pysyt itse painolla. Että siinä tavallaan Pihlajikon kanssa mentiin edellä, että meillä oli siinä kohtaa oma rata. Että. Joo, siinä aika lailla kattava analyysi sitten siltä, että miltä nuo tilanteet tuntuu kuljettajan perspektiivistä. Kaikkihan toi tapahtuu ihan muutaman sekunnin sisään, joten silmänräpäysten eroja sitten ja näin päin pois. No ei mitään, Christer Andersson, onnittelut sprinttilähdön voitosta, ja jos sulla on kiitoksia, kuulumisia, terveisiä ja muuta, mitä haluat lähettää, niin anna tulla. Joo, ei mitään. Halutaan kiittää omaa perhettä, että meillä on ollut tässä näin aika raskas ajanjakso, että tehtiin justiinsa ulkomaanmuutto, muutettiin Ruotsiin, ja tässä on ollut kaikenlaista, ja vähän treenit päässyt kärsimään tästä syystä, ja näin poispäin, niin että haluan ennen kaikkea osoittaa suuret kiitokset perheelle, että on saanut sen vähän treenata, mitä nyt tässä on voinut, ja toki haluan kaikki katsojiin kiittää, ja meidän hienoa broadcasting-tiimiä, ja tietenkin Inert ja Simracingin sponsoreita. No niin, kiitoksia myös Christer Andersson haastattelusta. Kiitos. Siinä niin siis Christer Andersson, ja seuraavaksi meiltä löytyy täältä haastattelupisteeltä sitten puolestaan Kallen käsittelystä kilpailun toiseksi ottanut kuljettaja, nimenomaan päälähdön toiseksi ottanut kuljettaja. Kyllä, Tuomas Pöntinen on saapunut tänne haastattelupisteeseen. Onnea. Kaksi palki tosiaan tänään. Aloitetaan kuitenkin sitä sprinttikisasta. Se taisi olla aika semmoista perusvarmaa suorittamista. No joo, se oli ihan ok siinä ekalla kierroksella siinä ylämäki. Mennään sen vasurisen pikku nypyn jälkeen, niin vaihdoin ykköselle ja meinasi laitteet pyörähtää siihen, niin jäin sitten Kristeri ja Miika Nimusta siinä, niin sitten se oli sellaista vähän puolustajan ajamista. Siinä oli Matti lähellä, niin ajeltiin rauhakseen maaliin varmasti. No se kuitenkin voisi sanoa, että tämä varma suorittaminen toi aika hyvän lähtöpaikan tähän tätä toiseen starttiin, ja tässä olikin sitten vääntöä oikeastaan koko kilpailun ajan, että ei varmaan tylsäksi käynyt tilanne tässä päälähössä missään nimessä. Joo, ei todellakaan käynyt tylsäksi, ja sai vääntää kyllä ihan tosissaan. Kristeri Nimuun pääsin siitä hyvin, ja ajattelin sitten, että ajetaan Miika ja Henri kiinni siitä, että päästään sitten taistelemaan tuosta voitosta, etten lähtenyt Kristeriä sitten siinä sen enempää haastamaan, ja sitten saatiin pakka kiinni, ja sitten Miika ja Kristeri osu yhteen siinä, ja pääsin napsimaan marjat siitä takaa. Olisiko sitä lopulta ollut vielä parempaa mahdollisuuksia tänään, vai oliko Pihlajikko sen verran karussa, että ei siinä enää ollut mitään mahdollisuuksia viimeisellä kierroksella ottaa kiinni? No siinä oli, me Miikan kanssa väännettiin siinä viimeisellä kierroksella, niin se pääsi sekunnin karkuun Henri siinä, että muutama kierros olisi pitänyt varmaan olla lisää, että oltaisiin päästy haastaa sitten Henriä. Mutta ihan ok kisa. Henri nyt taisi napata vähän enemmän sarjapisteet, että se on vähän huono, mutta hauskaa oli. Milläs mieli sitten kauden päätökseen kuukauden päästä ajellaan Monzassa, sielläkin taas paljon pisteitä jaossa, niin en nyt ole ihan varmaan live-pisteitä tässä käytössä, mutta hyvistä sijoista sielläkin varmaan tulet vääntämään. Toivotaan, että vähän paremmista sijoista kuin täällä nyt, että jos pystyisi voitostakin ajaa. Että nyt on harmi, kun meni ensimmäinen päälähdön voitto mulle kuin meidän tiimille, niin annettiin vähän siimaa, mutta otetaan Monzassa matto alta pois. Sillä mieli Monzassa, mutta kiitoksia haastattelusta, Tuomas Pöntinen, loppu vielä vapaan sanan osio. Yes, ei mitään. Jälleen kiitoksia järjestäjille. Tämä on hyvä sarja ja meillä on mukavaa tuolla ajella ja saa vääntää kunnolla. Tämä on hieno auto. Ajaa kilpaa ja kiitos totta kai tiimille ja terveisiä vaan kotikatsomoihin ja toivottavasti pystyttiin antaa viihdettä sinnekin. No kyllä ainakin selostuskopissa viihdytte oikein paljon. Kiitoksia Tuomakselle ja sitten Ossian on päivän viimeisen haastattelun aika siellä. Taitaa Henri Pihlajikko jo odotella sinun hellässä otteessa. No joo, ei ehkä ihan hellässä otteessa kuitenkaan, sen verran pidetään vielä turvaetäisyyksiä täällä näin, mutta Henri Pihlajikko, 12. päivä maaliskuuta viime vuonna juhlit voittoa Autodromo Enzo e Dino Ferrarilla, eli tutummin Imolassa. Täällä melkein toisella puolella Atlanttia, niin oli jälleen kerran sun päivä. Aikamoinen päälähtö, kerro ihan omin sanoin. Joo, päälähtö kyllä meni kyllä hienosti, että ei välttämättä ihan vielä uskokaan, että se nyt tuli tuolla tavalla, mutta se meni kyllä hienosti, että en mä tiedä, vähän sanottomaksi nyt meni, että onnistu.
Joo, se oli melkoinen onnistuminen. Tota hirveästi paremmin ei voikaan mennä, kun voittajana maaliin tulee. Siinä oli aika hurja taistelu. Me vähän veikkailtiin, että siinä kohtaa, kun Miika Haapanen sinne kärkeen pääsi, että hän sinne karkuun painaisi, mutta mitkä oli sun aatokset? Ainakin Krisu tuossa kertoi, että Christer Andersson kertoi tuossa, että oli vähän renkaiden kanssa vaikeuksia. Allekirjoitatko tämän? No ei, aika hyvin ainakin tuntui siltä, että pysyi niin kuin auto niin kuin sanotaan, että koko ajan ajettavana, että ei missään kohtaa tullut semmoista, että olisi niin kuin radikaalisti muuttunut pito tai muuta, että oikeastaan siinä lähdössä tai siinä kun lähtö tapahtui ja ajettiin kierroksia, pääsin kärkeen ja rupesin katsoa, että Miika pääsi kans sit kakkoseksi. Tiesin, että hän on tota nopeampi kuin minä, niin plääni oikeastaan siinä oli, että hän menee sitten ohitte, jos hän menee, että en estele, että sen jälkeen sitten vaan imuin ja yritetään ajaa karkuun ja katsotaan sitten kisan loppupuolelle, mitä tulee tapahtua järjestyksen kanssa. Kyllä, ja kisan loppupuolella vähän kateltiinkin ja vähän väännettiinkin. Siinä oli aika tiukka tilanne. Ilmeisesti sulla oli hyvä paikka siihen toiseksi viimeisellä kierroksella vitosmutkaa ja pääsit sinne sisäpuolelta puikahtamaan pienestä raosta ja sen jälkeen kaikki lähinnä oli valmiina. Siinä oli oikeastaan niin kuin muutaman mutkaa ja semmoinen draaman soppa tai draaman kaari, jota ei ole tällä kaudella aikaisemmin nähty. Ihan omi sanoin toi toiseksi viimeinen kierros ja viimeinen kierros, tunnelmat sieltä. No oikeastaan se lähti siitä, että rupesin katsoa, että mikä ero Kristeriin ja Tuomakseen on, ja totesin siinä kohtaa, että viimeisellä kierroksella lähdetään, niin siinä neljän nippu on niin kuin täysin vahvasti, että sitten siinä käy, mitä siinä käy, niin totesin siinä kohtaa, että nyt on niin kuin tehtävä jotakin liikettä johonkin suuntaan, että jollakin tämä pitää nyt niin kuin hajottaa tämä niin sanotusti tämä strategia, ja sieltä löytyi sitten kuitenkin pieni Rakonen, ja sen jälkeen, kun lähdettiin siinä kolmen rinnan, niin nyt ei ole sykekello ollut kyllä kädessä, mutta siinä kohtaa kyllä hakkas kyllä niin menemään sydän, että en tiennyt yhtä, että mitenkä tulee siinä käymään. Toivoin vaan, että kunhan nyt menee kaikki hyvin, mä pysyn vaan omalla linjalla, niin toivotaan, että kaikki menee hyvin. Sitten siinä tuli vähän, kahden mutkan jälkeen tuli sitten vähän osumaan ja sitten siitä irtaannuinkin, niin sitten se oli niin kuin tasasta loppuun vaan. Kyllä, ja sieltä se kaikkein kirkkain ja kaikkein toivotuin mitali myöskin täältä sitten matkaan. Matkaan lähti Road American voittaja Henri Pihlajikko. Jos on kiitoksia, kuulumisia, terveisiä, muuta mitä haluat lähettää, niin vapaan sana osio, ole hyvä. Kiitoksia, joo, erittäin paljon hei kiitoksia taas jälleen kerran sarjalle ja broadcast-tiimille hyvästä toiminnasta. Ja tietysti yhteistyökumppanit jälleen kerran kiitos heille. Ruuvilinja Oy, Toimex Oy, Mad Devil Oy, koko Autoteam Oy. Kaikille heille niin suuret kiitokset siitä ja seuraavaan taas täyttä häkää. Kiitoksia. Kiitoksia Henri Pihlajikko haastattelusta ja mitään muuta konne mutsa. Kiitos. Siinä siis Henri Pihlajikko, päivän voittaja päälähdössä täällä PRCF eSportsin parissa. Ja kuten tässä nyt ollaan muutaman kerran jo mainittukin, niin PRCF eSports, sehän jatkuu sitten kauden päätösosakilpailun muodossa, ja se jatkuu 11. päivä maaliskuuta. Kannattaa pistää toi kyseinen perjantai-kalenteriin, nimittäin Monza. Voi voi, vauhdin temppeli, mitä sinä tuletkaan näkemään. Mutta se on luvassa kuukauden päästä. Tämän on aika nyt sitten kiittää meidän koko lähetysporukkaa, eli Anossian pohkka seurassani selostuskopissa oli asiantuntijana Kalle Parviainen, kameroiden takana tekemässä viiden miehen duunit Ikomedikalla ja uusintaohjaaja Aleksi Elomaa. Ei mitään muuta kuin kiitoksia katsojille, kiitoksia kuljettajille, kiitoksia Porsche Racing Club Finlandille ja kaikille yhteistyökumppaneille. Me nähdään kuukauden päästä, näkemiin, kuulemiin ja moikkeli moi!